on kärjessä Stuck, sitten Reuter, Ludwig, Nannini, Lehto ja Fisichella. Kun siellä Ludwig nyt sitten joutuu nähtävästi vetäytymään, onko Ludwig? Ja nyt tarkoittaa sitä, että se on neljäs, olla. Saa nähdä miten käy. Kansa ainakin hurraa, ikävä kyllä. Joo, hirveä huuto tuli siitä, kun tuo... Ja siinä ja on lähtenyt Dalmasin keula. Näin muuten äsken mehän povasimme hiukan virheitä näille miehille ja toivottavasti nyt ei sitten maalaitu pojille pirua seinille. No, meillä on tässä joka tapauksessa koko aika tilanne siinä mielessä hyvää, että kierroksia on vielä jäljellä. Ja J.J. kipuaa sieltä. Tosin ei tässä vaiheessa enää omiin avuin. Nyt tarvitaan jo hiukan muiden epäonnia, mutta autokilpailussa tulos lasketaan maalissa, kuten myös 10 000 metrin juoksussa. Näkeekö tässä, kun tuo irtoaa tuo Dalmasin? Noin, kuin Timo Mäkinen aikanaan Humalamäessä tuolla minillään, legendaarisella minillään. Siinä on Klaus Ludwig. Klaus Ludwig on pettyneenä varikolla ja näin jää kilpailu sitten kesken hänen osaltaan. Ja Dalmas tosiaan, hänhän jo törmäsi tuonne rengasvalliin aikaisemmin, joten tuo oli jälkiseuraus, tuo konepelin irtoaminen siitä. Ludwig jättää sitten kilpailun kesken ja tällä hetkellä toisena Reuter ja Nannini on kolmantena. Kyllä, tilanne kehittyy tässä koko aika ja kun tätä menoa seuraamme, nyt täyttyy 22. kierros ja siinä Stuck johtaa Reuter 11 sekunnin päässä, kun katsotaan täällä Klaus Ludwigin epäonnistumista tai sanotaanko keskeytystä. Tämähän oli huono epäonninen paikka muuten Klaus Ludwigille viime vuonna, jolloin hän ajoi Keke Roosbergin kanssa samassa tallissa ja Keke hiukan töytäisi tallikaveriaan takakulmasta tässä Sörnäisten rantatien U-käännöksessä. Ja niinhän siinä kävi. Niin siis Nannini 22,3 kärjestä ja Lehto 23,8, eli tässä on hiukan runsas sekuntieroa. Ei mitään hätää, kyllä se tästä nousee kaiken aikaa sellaiseen sijaan, että Nannini saa katsella peiliin, kun sinne ilmestyy tämän näköinen auto. Pikkuhiljaa. Siinä meillä jää Tsiuditsi taas kierroksella. Ties kuinka monennella. Mutta hän vaan sinnittelee joka kilpailussa maaliin. Ja niin kuin nuo tallipäälliköt muissa tehdastalleissa sanovat, niin Tsiuditsi kuuluu tähän sarjaan. Eikä hän tuskin lähtee tästä sarjasta mihinkään kävelemään, vaikkakin kysymyksessä on todellakin italialaiskuljettaja, joka käyttää aika lailla rahaa tähän lajiin aivan omasta pussistaan. Ja ajelee nyt sitten tietysti omaksi huvikseen, mutta saavuttaakseen mahdollisimman hyviä tuloksia, mikä sitten on hyvä tulos, ehkä tuo mukanaolo on jo riittävä tulos hänelle. No 16 tässä vaiheessa 4 kierrosta kärjestä jääneenä, kun on ajettu 23 kierrosta 32. Ratkaisun hetket ovat edessä. Ollaan tarkkana, nyt on tilanne, jolloin J.J. on pakko alkaa iskeä pikkuhiljaa. Nyt J.J.'n kannattajat seuraavat kyllä silmät tarkkana, pystyykö J.J. kipuamaan tuosta Nanninin ohi, Nanninin, joka on tässä vaiheessa kolmantena. Aika lähellä on J.J.'n paikka palkintokorokkeelle, kyllä Satu on siinä jo käsi sydämellä, että nyt Jyrki, pidä itsesi kunnossa ja miehenä, aja Nanninin ohi. Ja se ei ole kaukana se tapahtuma. Uskon vahvasti, että J.J. ei anna periksi tässä tilanteessa. Hänellä on nyt oma tilaisuutensa. Ei pitäisi lähteä näin aikaisin jo spekuloimaan asioita, mutta olen aika melko varma siitä, että J.J. seisoo palkintopallilla tänään vielä. Olen ehdottoman varma, että ehkä seisoo. Joka tapauksessa taistelu kolmannesta sijasta on kuuma, kun Stuck karkaa omaan yksinäisyyteensä. Hän johtaa jo 11 sekunnilla Reuteriin. J.J.'n ajotyyli on ollut erittäin raju tässä toisessa lähdössä, johtuen siitä, että hän lähti todellakin tuolta varikolta kaiken muiden perään, kun Dalmas nyt sitten vetäytyy lopullisesti tuonne varikolle. Ajotyyli on ollut erittäin raju, se kuluttaa varmasti polttoainetta melkoisesti, mutta J.J.'n onni tässä oli se, että tuossa ajettiin nuo pari kierrosta tuon safety carin perässä, se tarkoittaa sitä, että kierrokset ovat kuluneet, mutta bensa on kulunut huomattavasti laskettua vähemmän ja siksi nyt vaan kyllä uskon, että tuo bensa hyvinkin riittää, vaikkakin auto on jouduttu viemään huomattavasti laskettua kovempaa. Ja nyt se sitten tapahtuu, vai tapahtuuko se nyt? Ei se ihan vielä tapahdu. Ei se ihan vielä tapahdu. 24 kierrosta on täynnä ja J.J. on noussut Nanninin ahdistelijaksi. J.J. on noussut ahdistelemaan kolmatta sijaa. Stuck johtaa, Reuter toisena, mutta se on pikkujuttu, kun tämä Alfa ja tämä Opeli ratkaisevat kolmatta sijaa. Noususta puheen ollen, niin toivottavasti tuo ihmisporukka, ihmismassa tuossa pääkatsomassa pysyy katsoman puolella, nimittäin sen verran kurkotettiin äsken tuonne pääsuoran päähän, että meidän pari tyyppiä tipahtaakin tuosta. Kyllä, se on tosiaan tiukka paikka, kyllä J.J. on nyt se tapahtuu!
Se tapahtui nyt, se tapahtui juuri nyt ja loistava. Satu on onnessaan. Tämä oli se siis mahtava kilpailu. Kolmas ja tässä vaiheessa viimeistä letkan hänniltä lähdettynä, niin kyllä tämä, jos mikä, mykistää loputkin epäilyt, kun JJ:n ajotaidosta puhutaan. Tämä on hieno taktinen ajo, mutta ei nuolasta vieläkään ennen kuin tipahtaa. Ja jäljellä on vielä useita kierroksia. Useita kierroksia, niitä on tarkalleen 7. Oikein tarkkoja ollaan niin 6, hyvä. Mutta ne tuntuvat meistä pitkiltä kierroksilta. Sillä nyt on kuitenkin aika pitkä matka Reuteriin. Sitä on kyllä, sitä on 11 sekuntia. Siihen en jaksa uskoa, ei ainakaan ajamalla, mutta ei mitään hätää. Kolmas sija on loistava saavutus, jos me tämä pystytään suomalaisille tuomaan. 7 kierrosta, aivan tarkalleen sanottuna, matkaan maaliin. 7 kierrosta, tässä on tämän kilpailun sankari täällä Helsingin keskustassa. Ei epäilystäkään siitä, että tämä mies ajoisi sitten maaliin kolmantena, toisena, ensimmäisenä tai vaikka jotain hässäkkää sattuenkin. Kyllä hän on tehnyt tästä Helsinki Thunderista sellaisen kilpailun, että tällaista on autourheilu parhaimmillaan. Mahtava suoritus. Tässä ei löydä enää sanoja. Täytyy se muilta selostajilta lainata niitä, mutta erinomaista sanoisin. 24 sekuntia erottaa Lehdon kilpailun johdossa ajavasta Hans-Joachim Stuckista. Välissä on tuo Reuter mustalla opilla, joka on äärettömän vähän vilahtanut kuvissamme. Se Reuter on saanut ajaa tavallaan omaa ajoa, on ollut ylhäisessä yksinäisyydessään Reuterin ja Stuckin ja Nanninin välissä. Ja nyt siihen on tullut Lehto ahdistelemaan. Kyllä Nannini antaa periksi selvästi. Nannini antaa periksi, hän ei pysty vastaamaan Lehdon menoon. Siitä ei ole epäilystäkään. Näin kilpailu etenee. Stuck, Reuter, Lehto, Nannini, Fisichella, Schneider, Larini, Van Ommen, Mailänder, Lohr, Wurz, Grau, Dalmas, Team, Ludwig, Siuditsi. Loput ovatkin jo siellä keskeyttäneitä, kun Schneider tippuu pois pelistä. Hän vetäytyy tuossa Roopen kiharassa. Roopen kihara on ollut tänään kohtalokas paikka. Roopen vaimo varmasti siellä Marja-Leena miettii, että miten nämä kiharat oikein on kohdallaan. Sinne hyytyy yksi auto ja nyt tässä hyytyy toinen. Ja täällä spinnaa, onko Van Ommen? Van Ommen taitaa muuten olla. Kyllä saattaa olla. Näin. Siinä sitten spinnaa Van Ommen. Ja hänen osaltaan peli on selvä, kuten myös tässä Schneiderin. Mailänder porskuttaa ja sinne tulee sitten turva-auto huolehtimaan tuosta. Ai ai, tämä palaa! Nyt palaa pahasti tuossa auto, joka on Graun. Onko Graun auto? Ei, vaan Ommenin auto. Onko Ommenin auto? On kyllä. Van Ommen, hän pääsi pois tuosta. Pääseekö Ommeni ulos sieltä? Sieltä kipuaa mies ulos suihkun raikkaana, mutta tuosta autosta ei vaihtoautohallissa aivan täyttä hintaa enää saada. Van Ommenin auto syttyi tuon hässäkän jälkeen palamaan. Näissähän käytetään lyijytöntä polttoainetta, joten siinä mielessä tämä palaminen ei ole niin myrkyllistä kuin voisi kuvitella. Ja sammutusaineena käytetään sellaista ainetta, joka ei pilaa ilmakehää, ellei ole pakko tehdä hätäsammutus, jolloin kuljettaja ei ole päässyt autosta ulos. Nyt kuljettaja pääsi yhtenä kappaleena, joten ei mitään hätää. JJ jatkaa hienosti matkaa, Nannini tulee siellä perässä, hyvin tuntuu kulkevan. Nyt täytyy toivoa, että oikeastaan toivoa, että tätä kilpailua ei keskeytetä tuon tulipallon takia, nimittäin rytmi on JJ:llä nyt hyvin päällä, hän on kolmantena, vielä on matkaa Reuteriin, myöskin on matkaa maaliin. 11 sekuntia matkaa Reuteriin ja se on kyllä vähän liikaa ollakseen tavoitettavissa ajamalla. Ja tässä sitä ajetaan, JJ ajaa, JJ Lehto, eli mies, joka käyttää tätä taiteilijanimeä, hänen oikea nimensä on, kuten me kaikki tiedämme, Jyrki Järvilehto. Katsokaapa, tästä on hieno katsella, kun ajetaan koko ajan JJ:n kyydissä. Kuinka paljon hänen päänsä oikeastaan heiluu? Aikamoista rasitusta kyllä niskalle tulee. Mies on huippukunnossa, mutta kova rasitus tulee. Ja sormet käyvät vaihteella ohjauspyörän alapuolella. Huomaa, että ratin sisäpuolella näkyy vaihde lätkä, mistä hän vaihtaa. Stuck, Reuter, Lehto, kun 27.32 kierroksesta on ajettu. Aika tiukasti. Se ei näytä miltään, kun puhutaan auton ajamisesta, niin sehän ei ole mitään, mutta kun ajetaan kilpaa, se on kokonaan eri maailma. Soisi joskus, että ihminen, joka ei ymmärrä tätä pelin ideaa, pääsisi viereen katsomaan, millaista on kilpa-autolla parhaimmillaan. Ja siellä Kurttiin. Kurttiimin auto on taas siinä vaiheessa. Tiimi oli 13, eli tervetuloa Suomeen. Ei ollut oikein onnekas viikonloppu tälle tanskalaiskuljettajalle. Joukko vähenee, mutta pidot paranevat ja täällä sitten, ai ai siinä, hui hui siinä, Ellen Lohr on pyörähtänyt.
Nyt katsoo juuri nyt toista kuvaa samaan aikaan. JJ tulee aivan kohta tähän tilanteeseen mukaan. Reuter meni äsken tuosta ohi. Ai. Nyt Lohr kääntää auton tuonne missä. Toivottavasti nyt ei... Nyt pääsee ohi. JJ pääsee ohi. Hieno hoho. Siinä olisi ollut kyllä Ellenille pitkää aikaa selittämistä, jos hän olisi ratkaissut tämän kilpailun. Aha, tuossa hän saa siipeensä kyllä Ellen ja autetaan tuossa. Kyllä, Wurz taitaa. Wurz auttaa kyllä aivan ilmiselvästi. Tuossa ei ole epäilystäkään siitä. Ja Elleni sitten kääntyy tuohon poikittain ja yrittää kääntää autoaan. Onneksi hän pystyy jättämään raon tuohon lehdolle. Mutta 14 sekuntia erottaa lehdon Reuterista, joten ajamalla, kun 4 kierrosta on matkaa maaliin, ei tuota eroa oteta kiinni. Stuck, mitä ilmeisemmin, on ajamassa kaksoisvoittajaksi täällä Helsingissä. Mies, joka kehui Helsingin ja Suomen jo taivaisiin voitettuaan paalupaikka-ajan, niin mitä hän kertookaan tämän jälkeen voittaessaan toisen kilpailun. Jodlausta kuuluu varmasti vielä tänään pitkin Helsingin katuja. Niin, tämä mies osasi jodlailla tuossa, kun suomalaismekaanikolle laulettiin syntymäpäivälaulua, niin sehän oli täällä paikan päällä oleville varsinainen elämys kuunnella, miten aidosti jodlataan. Stuck painaa kilpailun kärjessä kaasu pohjassa, vihreä pylväs kertoo sitä, vitosvaihde sisään, nopeus 222 oli varmaan nopeimmillaan, jalka jarrulla, hiukan kaasua, välillä saadaan auto kääntymään ja sitten lätkästään ykkösvaihteella, kivutaan ulos kakkonen, kolmonen ja niin edelleen. Tällä tavoin se menee ja kyllä varikolla jännätään, miten käy Team Roosbergin. Pystyykö JJ Lehto kipuamaan kenties lähemmäksi Reuteria, mutta kyllä tämä on Opelin juhlaa. Stuck, Reuter, Lehto, 3 Opelia ja kaikki ajamassa loistavaa kilpailua. Siinä Nannin ja Alfa Romeonsa kanssa on hätää kärsimässä, puhumattakaan viidentelemässä Fisi Kellasta, joka on jäänyt jo 42 sekuntia johtavasti. Hän ajaa Mersulla. Mersut olivat sitten loppujen lopuksi sitten heikommassa asemassa kuin nuo nelivetoautot, eli Mersullahan on tuo takavetoinen versio, ja näissä Opeleissa ja myöskin Alfa Romeossa käytetään tuota nelivetotekniikkaa, ja näyttää nyt siltä, että todellakin nopeita kierroksia takavetoautolla pystyttiin ajamaan, mutta sitten kun kysymyksessä pitkä yli 30 kierroksen kilpailu, niin silloin tuo renkaiden syöminen tai auto syö niin paljon rengasta, eli vauhti hidastuu aika lailla, ja näillä nelivetoautoilla pystytään ajamaan huomattavasti tasaisempia kierroksia läpi koko kilpailun. Kun seuraa noita kierrosaikoja, niin ne ovat olleet noin 1.28, 3, 1.28, 28 ja puolen paikkeilla tasaisesti läpi kilpailun. Ja nyt JJ ajelee jo hiukan hiljaisempia kierroksia. Odotetaan nyt, kun tuossa Stuck jo ensimmäisenä, kun on lähtö maaliviivan yli. Kohta sinne odotellaan Reuteria. Näin Reuteri tulee siitä yli kuvan ulkopuolelta, se kerrottakoon. Ja sitten hetken kuluttua JJ. Tuossa näet, tuon Stuckin johdon, se on 11.3 sekuntia. Se on pitkä aika, nimittäin matkaa maaliin ei ole enää paljon. Matkaa maaliin ei todella ole paljon. Ja kyllä nyt täällä jännitetään jo varikollakin. Team Roosbergin varikkopilttuussa 27 sekuntia on Stuck karussa lehdolta. Ja 16 sekuntia reilusti Reuter lehdon edessä. Ja sitten on jo 5 sekuntia Nanniin, niin kyllä nyt näyttää siltä, että tämän päivän tulosluettelo on muotoutunut tuon malliseksi, kun 2 kierrosta on matkaa maaliin. Mutta me tiedämme, että 10 metriä ennen maalia voi auto pysähtyä ja sillä siisti. Kyllä siellä jännitetään ja odotetaan, miten käy. Pystyykö Stuck nousemaan tämän päivän kaksoisvoittajaksi, mutta sanoisin, että päivän sankari ei kuitenkaan ole sen paremmin Stuck eikä Nannini, vaan päivän sankari. Hän on JJ Lehto, kyllä hän on tuota lähtörivisten takaa lähtenyt matkalle ja hän on tässä vaiheessa kolmantena. Hän tukkii suut myös niiltä, jotka väittävät, että katuradalla ei pysty ohittamaan. Kyllä katuradalla pystyy ohittamaan, kun on riittävä taito ja kyky siihen. Tämä kilpailu viimeinen kierros alkaa. Viimeisellä kierroksella ajaa Hans-Joakim Stuck kohti toista voittoaan täältä Helsinki Thunderista. Ja meillä lähetysaika on erittäin nafti. Me seuraamme tämän kilpailun maaliin tulon. Sen jälkeen me palaamme asiaan vielä tietenkin ruutulipussa, jossa varmasti tiedetään, nähdään palkintokorokkeet ja nähdään JJ:n ja kuullaan JJ:n haastattelut, mitä kaikkea oikein on tapahtunut. Mutta nyt jännitämme viimeiset metrit. Ja siinä Bert Mailänder jää vielä kierroksella. No, hän ei ole montaa kierrosta perässä. Hän on yhden kierroksen perässä kärkeä. Stuck
tulee tässä. Ja varikkovallilla odotetaan, koska Stuk ilmestyy. Koska Stuk ilmestyy maalilinjalle. Se ei ole pitkä matka. Hän ei riskeeraa, hän ei lähde ohittamaan enää Mailänderiä. Ei kannata, ei ole syytä siihen. Ero on yli 12 sekuntia. Reuter, jota ei näy vielä samoissa kuvissakaan. Mailänder ottaa tässä pääosan kuvaruudussa. Ja varikolla odotetaan malttamattomana. Tuleeko JJ? Sadun katse kyllä on suuntautunut sinne suuntaan, että onko kolmas sija se, joka tänään tulee, joka varmasti on arvokas ja merkittävä suoritus. Antaako Mailänder tilaa? Kyllä, kyllä. Näin tulee voittaja. Hans-Joakim Stuk ohittaa vielä viime hetkellä. Ja siinä on voittaja. Stuk maalissa voittajana. Sitten odotamme Reuteria. Missä on Reuter? Tämä oli hieno päivä Hans-Joakim Stukille. Tämä oli hieno päivä Keke Rosbergin tiimille. Ja tässä tulee Manuel Reuter. Toinen sija. Hieno saavutus sarjajohtajalle. Ja sitten odotamme vielä JJ maaliin. Tuleeko? Ei ole vielä. Ei vielä mitään hätää. Ei vielä. Kohta JJ tulee. Kansa odottaa. Kääntävät päänsä tuonne kohti tuota. Ja nyt tällä hetkellä ja kansa hurraa. Siellä. Kolmas sija. Me kiitämme teitä kaikkia seurasta ja siirrymme kisastudiolle. Mahtava päivä suomalaisittain. Raivokasta taistelua JJ Lehdolta. Me kiitämme teitä, hyvät katselijat. Kiitoksia selostajille Erkki Vanhaselle ja Jukka Mildille. Me palaamme täältä varikkoalueelta tästä kisastudiosta vielä kello 18.30 suoralle ruutulle, ruutulippulähetys. Ja silloin tässä vieressä istuvat vuoron perään Keke Rosberg ja JJ Lehto. Eli tämän päivän ehdottomat huippunimet tämän ITC-kilpailun merkeissä. Näkemiin siihen asti. ITC-varikolle tänne keskelle Helsinkiä. Nyt on ruutulipun aika. Tämä alue hiukan jo hiljenee ja itse asiassa valokin jo vähän vähenee. Emme ota siitä surua puseroon, vaan riemuitsemme päivän tapahtumista tässä vierellä. Päivän hurja taistelija JJ Lehto. Ensimmäisessä lähdössä 5, toisessa 3. Sydämelliset onnittelut. Kiitoksia. Tuossa ensimmäisessä lähdössä oli jonkinasteisia trablesia ja suurimmat ongelmat olivat sitten tuon tauon aikana. Mitä siinä tauon aikana oikein tapahtui? Lähdit muiden takaa? Joo, meillä muutettiin säätöä ja laitettiin niin auto valmiiksi toiseen erään. Meillä oli ekassa erässä, meillä loppui renkaat kesken tosiaan aikaisin. Että se oli niin semmoinen aika yllättävä juttu, mutta se oli kuitenkin odotettavissa, koska me ei päästy yhtä oikeastaan treenaamaan sillä lailla niin pidempiä ajoja. Että yritettiin niin satsata näihin aikaihin aika paljon. Ja ekassa erässä renkaat loppui tosiaan aikaisin. Ei, me niinku toiseen erään laitettiin, muutettiin autoja ja kaikki niinku oli niinku valmista. Mä hyppäsin autoon, niin sanoin, että 2 minuuttia aikaa ennen kuin tulee punainen valo, niin mä hyppäsin sinne, laitoin kypärä päähän, selvä mennään, painoin starttinappulaa, niin ei ollut mitään, että se oli starttimoottori mennyt rikki. Sitten se on semmoinen systeemi, että me ei saada hydrauliikkaa päälle, jos ei ole kone käynnissä, että me ei saatu vaihetta sisään. Ja siinähän sit tulikin se tsempalo ja sit myöhästyttiin sen verran, että ei päästy enää ulos ja jouduttiin niinku starttaamaan muiden takaisin tuohon kisaan. Mutta se oli kuitenkin miehen työ. Tulit sieltä kuin Raivo Härkä kerta kaikkiaan ja pistit oikein niinku kansan hurmosliikkeen liikkeelle täältä. Sanoit jokin aika sitten, että tavoitteena on mestaruus. Nythän se on lähempänä taas. No kyllä se lähempänä on tietenkin, mutta kyllä niinku Reuterhän on tietenkin se, kenelle niinku yritetään perätä kaikkea tällä hetkellä. Ja Stukki on siinä kanssa hyvillä pisteillä ja mä oon pisteillä. Että niinku Opel näyttää tosi hyvältä tää. Et tietenkin mä oon niinku tämmönen juniorikuljettaja vielä, koska viime vuonna vasta aloitin tän koko sarjan. Ja mä en oo ikinä ennen vakiautoja ajanut. En mä usko, että mä tulen olemaan niinku ykkönen tässä listalla, mutta kuitenkin mä yritän tehdä niin hyvän työn, kun mä pystyn. Ja sitten katsotaan loppuvuodesta, että mikä on pistetilanne ja niin poispäin. Mutta kyllä se eteenpäin mennään koko ajan. JJ, katsotaan vielä lähetysnauhalta eli kuvanauhalta tämän päivän tiivistelmä ja puhutaan vielä hetki lisää. Hans-Joachim Stukin paalupaikka oli ensimmäinen Team Rosbergille ja samalla Opelin tehtaalle ITC-sarjassa. Se povasi hyvää, kun kauden 7. lähtö tapahtui Sörnäisten kaduilla. Päivän avauslähtö otettiin rauhallisesti, renkaita pyrittiin säästämään. Myös 5. paikalta lähtenyt JJ Lehto oli hyvin mukana kärkitaistelussa. Renkaat kuluvat, mutta auto toimii. Dario Franchitti on tekemässä urotyötä nousemalla upeasti paikalta 11. Takavetoiset Mercedes-Benzit pystyvät nopeisiin kierroksiin, mutta 31 kierroksen kilpailussa niillä ei taistella nelivetoisia Opeleita ja Alfa Romeoita vastaan. Franchitti kuitenkin nousee jo toiseksi
mutta kaksi kierrosta ennen maalia auto hyytyy radan varteen ja mies tippuu lopputuloksissa 16. Suomalaisyleisö elää täysillä mukana. Helsinki Thunder on yksi parhaista kilpailusta tällä kaudella. Päivä on Team Roosbergin juhlaa. Stuck nappaa voiton ennen hurjan nousun tehnyttä Manuel Reuteria. Klaus Ludwig on kolmas. JJ pitää avauslähdössä viidennen sijan, mutta hän joutuu lähtemään toiseen kisaan varikolta. Auto on teknisesti kunnossa, vain jarrut ja renkaat on vaihdettu, mutta harmittavasti töitä ei saada loppuun ennen kuin ratavarikko suljetaan. Peliä ei kuitenkaan ole menetetty. Stukin vetäessä ylivoimaisesti joukkoa, JJ aloittaa taka-ajon joukon hänniltä. Kilpailun puolivälissä hän on jo kuudes. Christian Danderin auto syttyy palamaan, joten turva-auto kokoaa letkan hetkeksi. Kilpailun jatkuessa JJ raivaa tietään edelleen. Onneakin on matkassa, Klaus Ludwig keskeyttää edeltä. Taistelu kohti kärkeä on todella raivoisa. Kevyemmällä polttoainemäärällä Opel istuu liukkaassa katuradassa, eikä JJ tee virheitä. Apuna on muun muassa uusi 510 hevosvoimainen moottori, joka annettiin suomalaiset käyttöön kotikilpailua varten. JJ tarjoaa kansalle sen, mitä Sörnäisistä lähdettiin hakemaan. Hän nousee jo kolmanneksi, edellä ovat vain Stuck ja Reuter. Erot kärkikolmikossa ovat kuitenkin jo yli 10 sekuntia, eivätkä kierrokset riitä sen kuromiseen umpeen. Stuck ottaa tuplavoiton Helsingistä ja Reuter on toinen. Päivän sankari on kuitenkin ehdottomasti JJ, jonka kolmas sija maistuu jo puoliksi voitolta. Näin hyppäsit tallitoverisi syliin, se oli huikea suoritus ja todella oikein selkäpiitä karmiva taistelunäytelmä. Kansa sai sitä, mitä tuli hakemaan. Mahtavaa työtä. Mutta samppanjahuuru haihtuu ja tuo pokali löytää paikkansa tuolta kirjahyllystä jostakin. Ensi viikonvaihteessa on Le Mans. Joo, että tää nyt jää pölyntymään sitten tuonne kaappeihin. Nyt lähdetään niin Le Mansiin sitten. Että tässä on pitkä viikko edessä ja kova työ taas. Että Le Mans ensin ja sitten lähdetään taas Norrisingin. Että on mieletön tää kesäkuu tässä näiltä. Toivottavasti jossain vaiheessa kerkee vähän lepäämäänkin sitten. Ja tehdi oikein rantaongelle missään välissä? No ei tässä kauheasti kerkeä, mutta kuitenkin niinku, kyllähän se on kiva, että on työtä paljon ja periaatteessa niinku, pakkohan tässä on lähteä puolustamaan Le Mans viime vuotista voittoa. Että meillä oli viime vuonna hyvät vehkeet ja nyt lähdetään Gulfin McLarenilla, että se on aika legendaarinen juttu. Että näin justi Kinnuselle on vanhat ajopuut, mitkä oli Gulfia, niin se varmaan tietää mistä on kyse ja kiva mennä sama juttu. Kerropas vähän pidemmälle tähtäimellä. Huhutaan, että vääntöä myös tuonne Amerikan suunta Indysarjaan olisi työn alla. No kyllä tuossa vähän on, että kyllä mä oon niinku koko ajan ollut yhteydessä sinne päin ja periaatteessa niin Michigan 500, niin mulle tuli soitto justiin Walker Racingista, missä ajaa toi Robbie Gordon ja ne pyysi mua ajamaan sinne, mutta en mä voinut, koska mulla oli justiin sama aika, oli Estorilin kisa ja Nürburgringin kisaviikonloppuna olisi ollut aikaa jo sinne, että se jäi niinku vähän sivuun sitten ja tietenkin mulla on täksi vuodeksi Opelin kanssa sopimusta, eihän mä voi tämmösiä juttuja hyppiä. Ja toinen on se justiin, että ovali, radat ja muut semmoista, ne on hirveän vaikeeta lähteä niinku tolla lailla suoraan kisaan, että pitäisi siellä päästä testaamaan ja tekee töitä sitten sen eteen, että en mä tiedä oikein, tää on kiva sarja ja katsotaan nyt mitä esimerkiksi tulee. Että tästä täytyy pikkuhiljaa niin kuin päättää, että mitä mä teen. Mä oon 30-vuotias, että joko mä teen pitkän uran vakioautossa tai sitten jos mä lähden vielä niin formuloihin, niin se on, niin kuin, se on sitten toinen asia. Mutta kyllä niin kuin, tässä on vähän levoton mieli tällä hetkellä. Me kiitämme JJ, tämä oli mahtava päivä vielä kerran. Sydämelliset onnittelut, kiitoksia. Me pidämme pienen katkon tässä välissä. Kiitos. Pelein mukaan tänne Sörnäisiin ruutulippu suorassa lähetyksessä ja vieressä kilpailutapahtuman idean isä Robert Lappalainen. Toinen ITC-sarjan kilpailu on nyt takana, eli vakioautojen tapahtuma täällä. Millä tavalla kuittaat viikonlopun tapahtuman? Päästiinkö kävijämäärässä asetettuun tavoitteeseen? Päästiin. Meillä on kaikkiaan 123 000 katselijaa ja valtava kiitos niin sille suurelle yleisölle, joka oli täällä miehittänyt kaikki katsomot ja lähes puoli Helsinkiä ja tunnelma oli kyllä sanoen kuvaamaton. Ajattelin juuri kysyä seuraavaksi, että oletko tyytyväinen tunnelmaa, mutta se tuli siinä jo. Kyllä. Näin ollen, kun on yleisömäärässä päästy tällaisiin lukemiin, niin voidaan ilmeisesti huokaista myös niin, että talousasioissa eli budjetissa ollaan päästy siihen tasoon, mitä odotettiin. Kyllä, mehän investoidaan jatkuvasti niin kuin uutta siihen nimenomaan siihen palveluun, että mitä me täällä tarvitaan ja meillä on niin kuin kaksi eri tutkimusta jopa tehty tästä. Että miten saadaan niin kuin vielä täydennettyä niitä puutteita, mitä ollaan tehty. Ja kaikki uudet portaat tehtiin, 15 ylikulkusiltaa tänne ja me satsattiin kovasti. Ja nyt ei varmasti ollut ruuhkia tuolla siltojen juurella. Mikä on ensi vuoden superveto? Tulevatko Formula 3000-sarjan autot tänne?
No, Ecclestonhan halusi, että ne olisi tullut tänä vuonna tänne. Mä en halunnut ottaa niitä vielä. Me mietitään tässä Mr. Ecclestonin kanssa ja katsotaan, että mitä autoluokkia. Henkilökohtaisesti haluaisin, että ensi vuonna on Ferrari täällä. 30 punaista Ferraria radalla, niin se olisi todella mahtavaa. Ja siihen nyt tehdään töitä, että Ferrarit on ensi vuonna uutta. Kiitoksia, Robert Lappalainen. Sitten katsotaan vielä tunnelmapalat. Mitä muuta tämän viikonlopun aikana oikein täällä Sörnäisissä tapahtuu kuin nuo ITC-autojen kilpailu? Helsinki Thunder on paitsi autokilpailu, myös oiva paikka tavata tuttuja ja viettää kesäviikonloppua. Eräs kätevin liikkumistapa on vene. Merellisyys on Helsingin suuri etu. Ensi kerran laulaa 12-vuotinen Ferrari pääkaupungin katuradalla. Nicola Larini tarjoaa elämyksen katsojille, vaikka kipukynnys joskus saattaa ylittyäkin. Mika Häkkinen puolestaan herättää nostalgisia tunteita Mersun hopeanuolen ohjaimissa. Mika on yleisön suuri suosikki. Sport 2000 on ensimmäinen viikonlopun finaaleista. Palupaikamies Toni R. Ruokonen osaa lähtöviivalta heti hyökätä kärkeen. Valtaosalle tämä kilpailu antaa ensimmäisen tuntuman katurataan. Ajaminen vaatii tarkkuutta. Teijo Lahti yllättää iskeytymällä Ruokosen tuntumaan folkkarillaan. Kari Groenthalin Nissan saa sen verran apua, että spinnaaja jää radan varteen. Jari Prevost on tiukalla, mutta selvittää tiensä kolmantena maaliin. Taistelu katuradalla käy kuumana, sijoitukset ovat tärkeitä. Savu nousee, mutta ei savua ilman tulta. Kisan voittaja Toni Ruokonen on tyytyväinen ja Teijo Lahti myhäilee niin ikään. Honnalla ainakin istuu vaihteet tosi hyvin. Yksi putka vaan, missä on vähän sillä tapanolla. Muuten tosi kiva ajaa. Koko ajan tilanne aika hyvin hallinnassa. Joo, kyllä siinä nyt alkaa ajaa todellakin, että kyllä siinä Teijo hiilosti koko ajan perässä, ei siinä ollut virhettä tehdä missään. Olis kuuma? Oli. Osa johtuu varmaan huonosta yleiskunnasta, mutta osa siitä, että on kuuma. Me joudun laittamaan lämpärin vielä tuossa puolessa välissä täysille, kun lämmöt rupesi vähän niin kuin nousee uhkaavasti. Mä ajattelin, että mä en viitti riskeerata mitään. Matti Kyllönen! Ja se aiotaan kello 10.45. Opelin eurosaralaiset esityvät ensi kerran Helsingissä, joten oman lähtöpaikan löytäminen ei ole helppo tehtävä. Walter Timmler osaa tämän luokan, hän vetää letkaa. Eteläisen naapurimme Eestin Rain Pilven matka päättyy keskeytykseen. Kari Lindfors jarruttaa pitkäksi, mutta pääsee jatkoon. Taistelu radalla on tiukkaa, tähän kisaan lähti 4 suomalaista. Marko Mankosen taival päättyy betoniseinään. Suomalainen Lohti ei ole pelissä mukana. Hässäkkä on melkoinen, mutta tästäkin selvitään loppujen lopuksi pienin vaurioin. Maalikorokkeelle kipuaa 3 miestä, mutta näistä yksikään ei ole suomalainen. Walter Timmler voittaa, Tim Coronel on toinen ja Jerry Nadeau on kolmas. Paras meikäläinen on Toni Teittinen 10. Toni, yksi piste tuli lämmittääkseen. Kyllä se vähän lämmittää, mutta meillä on aika paljon ongelmia ajossa. Onko katurata hankalaa? Ei oo, mä ajoin edellisen kisan Makaossa tuolla noin Hongkongissa ja se oli kans katurata ja vähän vielä kapeempi mitä tää rata. Eli sä nautit tämmöisestä? Joo, no nää on mukavia ratoja ajaa. Jarno Kangas pääsi 14 maaliin. Miltä se katurata maistuu noin yleensä? No eihän siinä mitään, on se vähän erilainen noihin Suomen ratoihin verrattuna muihin, mutta kyllähän se siinä, kun saatais vaan toi auto säädettyä mulle sopivaksi. Tämän päivän lämmittelynä Porsche Carrera Cup puolustaa hyvin paikkaansa. Taistelu on tiukkaa suomalaiskaksikon Markku Alén ja Jari Nurminen välillä. Nurminen pääsee ohi ja sijoittuu 4. Alén saa pusun ja spinnaa, mutta pääsee jatkamaan ja on maalissa 6. Toni R. Ruokonen on parhaana suomalaisena pitkään 4, mutta näin tässä käy. Keskeytys on selviö. Kisa joudutaan keskeyttämään öljyisen radan vuoksi liian aikaisin ja se harmittaa Nurmista. Joo, mä olisin kyllä jatkanut mielellä. Mulla oli kaikki kunnossa, että mä olisin kyllä ajanut pallille mielellä. Yhtä pykälää ei vaille. Niin, jäi vähän harmittaa, että kolmas olisi varmaan otettu se 3 kierroksen aikana, että oli niin paljon hitaampi mies. Tää on vähän tämmöistä italialaista, tuntuu vähän. Häkki kisapoikki, että nyt saksalaiset jää jalkoihin. Alen iltapäivä on hikinen. Aika tiukka päivä joo ja pirun raskas ajaa, että toi noin kun ne tuota ohjaustehosta on ja muutenkin, niin mun mielestä tosi kiva luokka. Rata tuli öljyiseksi loppuun kohti. Niin mä tiedän minkä takia, mä luulen, että siitä me pantiin tää poikki tää kisa, että toi öljyn takia joo. Tiukka päivä. Okei. Okay. Näin Markku Alén ja sitten vieraana täällä päivän ehdottomasti kovin kasvo Keke Roosberg, Team Roosbergille. Päivä oli todella mahtava. Hans-Joachim Stuck otti molemmissa lähdöissä ITC-kilpailussa voiton. Onneksi olkoon. Tiimille hyvä viikonloppu, mutta että
mun pääasiallinen tehtävä oli tehdä Saksaan televisiota, että mä en niin kuin kovin suurta osaa kantanut sitä menestyksestä tänään. Millä tavalla otit osaa tiimin menestykseen? Kyllä kai teillä nyt jonkin verran keskustelua oli ja hengen lataamista jossakin välissä. Joo, mulla ei oikeastaan sillä tavalla ole kilpailuviikolla, kun on siinä varsinaisessa kilpailutapahtumassa tehtävä. Et mä teen kyllä kaiken työn niin kuin taustalla ja etukäteen ja sen jälkeen. Miten voisi sanoa, en mä voi paljon vaikuttaa siihen menestykseen sitten enää kilpailupaikalla. Mun työtehtävä on paljon pitempi tähtäiminen, eikä pelkästään niin sunnuntai viikonlopun aikana. Keke, tässä tuli joka tapauksessa pitkä harppaus mestaruutta ajatellen Opel-tiimille. Eli päivä oli kaikella tavalla myös siltä osin, mitä hienoin. Joo, Reuterin ajo oli tietysti mestaruutta ajatellen mahtava tänään. Se oli kaksi kertaa toinen, sillä oli 50 kiloa autossa, jota ei saa tämmöisessä paikassa, tämmöisellä radalla aliarvioida. Eli se mahtavin suoritus Opel-kuljettajista sittenkin, ehkä Stukin suoritusta aliarvioimatta, millään lailla oli kyllä Reuterin suoritus sen kolarin jälkeen, huono starttipaikka, jota ei pitää unohtaa, ja niskat jäykkänä ja kaikki, niin hattua täytyy nostaa. Henkilökohtaisesti tietysti mä koen erittäin suuren tyytytyksen Stukin menestyksestä, koska mä sain aika paljon kritiikkiä silloin aikanaan, kun mä ilmoitin, että se on se, jonka mä haluan kuskiksi, ja se osaa hommansa. Ihan samalla tavalla tietysti kuin JJ, ihan yhtä paljon niitä oli epäilyitä siinäkin. Ja JJ on osoittanut nyt jo kolmessa viimeisessä kilpailussa olemalla periaatteessa nopein Opel-kuljettaja harjoituksissa. Täällä ei ollut valitettavasti teknisten vikojen takia perjantaina, mutta koko tiimi teki fantastisen työn. Ja tietysti kilpailun kannalta mä oon erittäin onnellinen tuosta JJn kolmannesta sijasta, koska se piti sen jännityksen yllä sitä toista lähtöä varten. Ja maltto sen verran. Mä pelkäsin vähän, että se käy niin kuumana, kun se joutui varikolta lähteä, että se teloo sen auton kuitenkin jonnekin, mutta teki hienon työn. Katsotaan pieni kuvanauhan pätkä. Puhutaan myöskin vähän Formula 1 ja tulevan viikonlopun asioista. Haudataan ITC, ja nyt kuvanauha käyntiin. Yleisö pidettiin tyytyväisenä. Viikonlopun seuratuin kuljettaja oli luonnollisesti Team Roosbergin Jyrki Järvilehto. Aamupäivän lämmittelykierrosten toiseksi nopeimmalla ajalla Järvilehto nostatti suomalaisyleisön toiveet korkealle ennen ensimmäistä kilpailun lähtöä. Paalupaikalta kilpailuun lähtenyt Opelin Hans-Joachim Stuck hallitsi ensimmäistä starttia lähdöstä maaliin. Jyrki Järvilehdolle ensimmäinen lähtö oli vaikeuksien sävyttämä. Kilpailun puolessa välissä Opelin renkaista hävisi pito täydellisesti ja JJ joutui tyytymään viidenteen sijaan. Toiseen lähtöön Järvilehto starttasi varikolta muiden jälkeen tekniikkamurheiden vuoksi. Takarivista alkoi kuitenkin Järvilehdon todellinen näytös. Suomalaisyleisö sai vastennetta pääsylipuilleen, kun Järvilehto poimi auton toisensa jälkeen. Maaliviivan Järvilehto ylitti kolmantena Hans-Joachim Stuckin ja Manuel Reuterin jälkeen. Näin urheilullisesti Helsingin ITC-viikonlopusta muodostui täydellinen Opelin näytös. Nyt ketään kylmäksi. Vielä tunti ennen ensimmäisen lähdön alkua Opelin ratavarikon kivetyksellä istui rauhallinen Järvilehto. Kisa alkaa vasta jossain 12-15 kerroksen välillä. Tämä on 32 kiekkaa yksi kisa, niin se on se loppu aika puristamista. Ensimmäisessä lähdössä käsikirjoitus olikin selvä. Roosbergin tallin toinen kuski Hans-Joachim Stuck tempaisi paalulta kärkeä ja piti paikkansa selvästi loppuun asti. Manuel Reuter ajoi hienosti toiseksi ja Klaus Ludwig kolmanneksi. Kuluneilla renkailla JJ Lehto ajoi myös komeasti viidenneksi. Ennen toisen lähdön alkua alkoi sitten Roosbergin pilttuussa verenpaine nousta. Lehdon auto ei käynnisty ja lämpö nousee muillakin kuin JJ:llä. Starttimoottori on sökö eikä miestä saada radalle ennen kuin korjausaika on päättynyt. Näin Lehto joutuu lähtemään toiseen lähtöön 19 sieltä, mutta tekee hurjan nousun. Lehto antaa Sörnäisten katuradan varsille kerääntyneelle yleisölle hupia koko rahan edestä ja nousee lopulta komeasti kolmanneksi. Roosbergin hyppiessä tasajalkaa voittona ja jälleen Hans-Joachim Stuck ja toiseksi Manuel Reuter. JJ Lehto on syystäkin tyytyväinen. Mistä löytyy tämä drive? En mä tiedä itsekään, kyllä se oli niinku, se eka oli vähän pettymys, että se loppui niin keskeisin jo puolesvälissä eka erää, että renkaat meni ja ei mitään voinut. Sitten toiseen, niin tuli nämä kaikki ongelmat siihen vielä, että meidän starttiin, jos me ei saatu käynnistettyä eikä saatu vaihetta sisään. Sitten me jouduttiin odottaa vähän sen. Thank you very much. Thanks.
Sitten saatiin se käyntiin tuossa varikolta ja kyllä mulla oli semmoinen raivo päällä, että harvemmin tuommoista löytyy. Kuinka tärkeää oli sulle tämä menestys tänään täällä Suomessa? No kyllähän tämä on melkein kuin voitto. Kyllä niin kuin suomalaiset tuli katsoa, miten mä menestyin. Ja mulla oli tosi epäonnea tuossa perjantai ja lauantainakin vähän se, että onneksi sunnuntai vähän maksoi takas tätä. Ensi vuonna pitää vielä valmistautua kyllä paremmin tähän kisaan. Kilpailua oli seuraamassa myös formulatähti Mika Häkkinen. Miltä suomalainen autourheilujuhla tuntui? No, todella hienoa. Ja mä nyt ihmettelen, että näin paljon porukkaa, koska ilmat on hyvät ja ainakin tällä hetkellä hyvät. Ja tämä tapahtuma, mikä tämä Helsingissä on, tämä ITC-kilpailu, tämähän on aivan superhienoa. Ja tämä on hieno tapahtuma. Miten tuo ITC-sarja? Siinä ajaa paljon kuskeja, jotka eivät enää mahdu Formula 1. Kuinka arvostat tätä ITC-sarjaa? Tämä on tosi tiukkaa skapaa. Mä arvostan tosi paljon. Huuttiin jopa sinun ottavan osaa tähän kisaan. Onko mahdollista tulevaisuudessa ITC-suunnitelmia? No ei sitä koskaan tiedä. Vaihtelu virkistää aina. Häkkisen meno McLarenin ratissa ei ole vielä tällä kaudella riittänyt terävimpään kärkeen Formula 1. Seuraavan kerran vauhtia koetetaan saada lisää Kanadan osakilpailussa. Sitten yritetään parantaa sitä vauhtia kauden mukaan niin hyväksi kuin voidaan ja nähdään, mitä se tuo mukana sitten, mutta luovutetaan ei. Suosittu tapahtuma. Järjestäjät olivat ottaneet oppia viime vuoden ongelmista ja vauhdikkailla täytelähdöillä runsaasti. Oikein voisi ajaa. Nicola Larinin näytöskierrokset osoittivat, että ainakin Ferrarilla kierrosajoista tippuu ilman sen kummempia säätöjä helposti muutama sekunti ITC-aikoihin verrattuna. Mika Häkkinen ei vanhalla hopeanuolella yllä samanlaiseen vauhtiin, mutta radan kierrettyään hän voi ottaa kantaa ajatukseen Formula 1 Suomessa ja Helsingissä. No ideanahan tietysti kaikki on kivoja, mutta se toteutus on aina eri juttu. Ja mä uskon, että se mahdollisuus siihen se mahdollisuus on aika pieni. Jos ajattelet itse Formula 1 kuljettajana, minkälaista tuolla radalla olisi ajaa, jos nyt tänä päivänä mietit asiaa? Tällä radalla? Tällä radalla nimenomaan. Ykköstä. Ehkä Larinen pystyy vastaamaan siihen paremmin, koska saa jo nyt ajo tätä ykkösellä, mutta mun mielestä se on aika hyvin vaikeaa, koska rata on liian kapea. Se on liian pomppunen. Ja niin kuin Larinen sanoi tuossa, että tämä on niin pomppunen, että onko Monaco aika pitkällä. Ferrarin testikuljettajana toimiva Larini piti Sörnäisten rataa mielenkiintoisena. Formula 1 varten se vaatisi kuitenkin muutostöitä. It's really funny to drive Formula 1 in this circuit. It's really easier than touring car to drive because without ABS we can brake very late. I compare my touring car and also in slow corner car it's fast to turn in, really funny. What do you think? Can Formula 1 race in Helsinki in these circuits? No, I think it's too narrow to do race, but I think 2-3 meter more can do it. FIAn puolelta ITC-sarjan kilpailujen johtamisesta ja turvallisuudesta vastaava Roland Brunserade oli vielä viime vuonna samassa tehtävässä Formula 1, joten hän on oikea mies arvioimaan katuradan turvallisuutta. Well, we try to put every safety what we can in that kind of street circuits. It's not an easy to do because it's a street circuit and you have on both sides concrete walls. But we have a lot of runoff areas and those runoff areas are well covered by double or three double or even six layers of tires. So I think that the Helsinki organization, the people working on the circuit, did a very well good job. Järjestelyltään Helsinki Thunder ylittää laadussa jopa monta Euroopassa ajettavaa Formula 1-kilpailua, mutta kuninkuusluokan saaminen Suomeen edellyttäisi ITC:hen verrattuna jopa ylivoimaisen suurta rahasummaa. Pelkästään FIAn ja Bernie Ecclestonen asettamien useiden miljoonien markkojen kisaoikeusmaksut olisi mahdollista koota vain vahvalla yhteiskunnallisella tuella. Sarja johdossa Norrisringin nopealle radalle tulee Manuel Reuterin kilpailu alkoi vastoinkäymisillä. Liian ahne yritys kostautuu ja konepelti irtoaa. Näin kärkeen karkaa eturivistä lähteneet Zach Spirtallin kuljettajat Klaus Ludwig ja ensimmäistä kertaa ITC-sarjassa paalupaikalta lähtenyt Uwe Altzer. Kaksikolle ei kukaan mahtanut mitään. Keltaiset Opelit hallitsivat ensimmäistä 44 kierroksen rupeamaan miten tahtoivat ja jatkoivat vielä toisessakin lähdössä samaan tahtiin. Norrisringin rata vaatii varsinkin jarruilta paljon.
pahimmin ulosajo Jan Magnusseen. Tanskalainen vietiin sairaalaan tutkimuksiin, joissa nuorukaisen todettiin selvinneen vain pienin kolhuin. Auto kuitenkin vaurioitui sen verran pahasti, että toinen lähtö jäi ajamatta. JJ Lehto teki jälleen kerran hienon päivätyön. Viidenneltä paikalta lähtenyt suomalainen ajoi tasaisen ajon ja selvisi ensimmäisessä lähdössä neljänneksi. Toisessa lähdössä startti onnistui erinomaisesti ja JJ nousi heti alussa kolmanneksi. Ludwigin ja Altsenin jatkaessa ylivoimaista menoaan, JJ varmisteli omaa paikkaansa ja ajoi jo toisen kerran peräkkäin kolmanneksi. Toisessa lähdössä oli pieni ongelma jarrujen kanssa. Mulla hävisi yhtäkkiä jarruttua suoran päässä ABS ja joutui pari komikiekkaa ajaa vähän yksin, että tuleeko ne jarrut takaisin. Toimi todella hyvin. Tämä on kuitenkin niin nopea rata, että jos täällä tulee jarruvirheitä tai jarrut hajoa, niin se on yleensä aina niin kuin täys tuho autolle. Niitä piti vähän katsella tuossa, mutta muuten niin kaikki toimii ihan täydellisesti. Ja se on nyt, pisteitä on tullut koko ajan lisää. Nyt ollaan neljä tarjossa, että näyttää ihan hyvältä. Tuo siis tuo tulos tyydyttää? Kyllä se tyydyttää. Tietenkin niin, kyllä tässä niin kuin pikkuhiljaa rupesi toivoa, että tulisi se viimeinen hyppäys sitten, että tässä voitankin taskuun, kun tässä nyt niinku tapeltu koko ajan pisteellä ja ollaan lähellä siinä, mutta niinku se viimeinen hyppäys on puuttuu ja sitä täytyy nyt toivoa, että se tulisi pian. Klaus Ludwigin voitot molemmissa lähdöissä merkitsivät myös sarjatilanteen tasoittumista kärjessä. Opel-kuljettajat hallitsevat taulukkoa Reuterin jatkaessa edelleen johdossa. JJ nousi suoritustensa ansiosta hienosti neljänneksi. Jousiamunan. Diepholzin lentokenttärata on erittäin nopea ja kun keli on kuiva, takavetoiset Mercedekset ryntäävät eturivistä letkan kärkeen. JJ Lehto pääsee hyvin matkaan kuudentena, mutta joutuu päästämään edelleen tallitoverin Hans-Joachim Stuckin. Samoin Alessandro Nannini kipuaa suomalaisen ohi. Ohjauslaitteiden kanssa on Opelissa ongelmia ja JJ on murheissaan. Sarjaa hallitsevat Opelit ovat nyt hätää kärsimässä. Schneiderin ja Frankitin Mersujen takana Fisichella ja Modena tulevat ennen Opelien ykkösnyrkkiä Hans-Joachim Stuckia. Fisichella ja Modena ajavat Alfaa. Gabriele Targhini saa aikaan hurjan tilanteen. Alfa karkaa ja törmää rajusti turvakaiteeseen. Italialainen kipuaa ehjänä ulos, mutta autosta tulee romua ja erä päättyy tähän. JJ:n sijoitus tuolla hetkellä on seitsemäs tila. Toiseen erään JJ Lehto joutuu lähtemään varikolta, eikä pysty kipuamaan kovinkaan paljon, kun jo joutuu teknisten murheiden vuoksi palaamaan varikolle. Edessä on keskeytys. Erä on muutoin ensimmäisen toisinto. Schneider voittaa, Frankitti on kakkonen ja kolmas sija vaihtuu. Fisichella saa tehdä palkintokorokkeella tilaa Stefano Modenalle. ITC-sarjassa on nyt edessä kohtalaisen pitkä tauko. Seuraavan kerran ajetaan elokuun puolessa välin Silverstoneissa, Englannissa. Ajoi eilen Saksan Klaus Ludwig. JJ Lehto teki jälleen kerran todellisen urotyön ITC-sarjassa. Voimansiirto-ongelmat tilasivat mehdeltä mahdollisuudet hyvään aikaan jo suoritukseen, vaikka Silverstonein radan lähtöruudukosta löytyy vasta seitsemännestä rivistä ruudusta 14. Ensimmäisessä lähdössä JJ nousi alkuvaiheessa 10 joukkoon ja paranteli asemia maltilla. Maalissa Tim Rosbergin Opelia ajava suomalainen oli viidentenä. Toisessa lähdössä, joka oli järjestyksessään kauden 14, tilanne vain parani. Avauslähdön voittaneen Klaus Ludwigin auto sammui lämmittelykerroksen käynnistyessä, joten JJ nousi heti neljänneksi. Taistelu Itävallan Alexander Wurtsin ja Tanskan Jason Wattin kanssa päättyy JJ:n ohitukseen ja siirtymiseen jo kolmanneksi. Kun Nicola Larinin Alfa Romeo alkoi vielä lopussa piiputtaa, nousi JJ toiseksi ja teki vakioautouransa parhaan tuloksen. Toisen lähdön voittoon ajoi Italian Gabriele Targhini. ITC-sarja jatkuu kahden viikon kuluttua Nürburgringillä Saksassa. Piste johdossa on edelleen Manuel Reuter, mutta hienon suorituksessa ansiosta JJ nousi neljänneksi. Hän on nyt kahden pisteen päässä kolmantena olevasta tallikaveristaan Hans-Joachim Stuckista. Kapailut. Jo pitkään tällä kaudella luotettavuusongelmista kärsinyt Alfa Romeo pääsi pitkästä aikaa näyttämään tahtia ITC-sarjassa. Alessandro Nanninin paalupaikka kauden 15 lähtöön ihmetytti kilpakumppaneita, mutta suurin syy kovaan suoritukseen löytyneen moottoritilasta. Italialaistehdas on saanut uuden V6-moottorinsa toimimaan yllättävän nopeasti. Ben Schneiderin ahdistelusta huolimatta Nanninilla ei ole vaikeuksia ottaa voittoa avauslähdöstä. Schneider jää niukasti 0,3 sekunnin päähän. AMG-tallin toista Mersua ajava Dario Franchitti ylittää maalivivan kolmantena.
J.J. Lehto lähti kisaan aikaan 8:nneksi nopeimpana ja uskoi auton soveltuvan hyvin Kolean Nürburgringin vaikeisiin olosuhteisiin. Opel-kuljettajista vahvimmilla oli kuitenkin Manuel Reuter, joka sai ainoana käyttöönsä tehtaan uuden, noin 15 hevosvoimaa aiempaa tehokkaamman moottoriversion. Reuter oli avausväylän 4. ja J.J. toiseksi parhaana Opel-kuljettajana 7. Nannini ehti toisessa lähdössä jo varmistella kauden 4. voittoa. Vaikka Alfa kulkee kuin unelma, yli 5 sekunnin ero Schneiderin kutistuu lopussa alle sekuntiin. Tupla potti Nürburgringilla tietää italialaiselle kuitenkin nousua pistetilastossa 5. Nannini on tehnyt saman tempun jo aiemminkin tällä kaudella. Mies voitti toukokuussa molemmat lähdöt Estorilissa Portugalissa. Tapahtumilla ei tänään paljon herkuteltu, mutta Reuterin ja Nicola Larinin ahistelu 5. sijasta johtaa molempien ulosajoon. Jarruja rasittavalla radalla Larini pukkaa saksalaisen mustan Opelin ulos jarrutuksessa ja kaksikko tippuu kärkikamppailusta. Jarrut aiheuttavat ongelmia myös JJ:lle, jolle tapaus tulee kuin tilauksesta. Hän nousee 5. ja pitää paikkansa maaliin asti. Sijoittuminen 2x10 parhaan joukkoon tietää 12 pisteen pottia, joka turvaa JJ:lle 4. sijan sarjassa. Vain piste erottaa hänet nyt 3. sijasta. Palkintopallilla juhlisi sama kolmikko tänään 2 kertaan. Nannini on molempien lähtöjen 1, Schneider kuittaa 2. tilat ja Frank Kitin saldo on 2/3 sijaa. Ne voitto. Voittomahdollisuudet valuvat käsistä ainakin ensimmäisessä erässä, kun JJ tippuu lähdössä 7. mersukuljettajan Ben Schneiderin ja Dario Frank Kitin taakse. Kärjessä Nicola Larini, Giancarlo Fisichella ja Alessandro Nannini pääsevät karkuun. Mä sain ihan hyvä startin kyllä, mutta sitten Schneider tuli ihan törkeästi tuolla suoran päässä ja työnsi mut niinku sivuun siitä ja pukkasi vielä oikeastaan vähän pihalle sinne, että mä joudun nostaa kyllä tosi paljon ja sitten pääsi niinku kummatkin mersut ohi, että oli niinku sillä lailla niinku aika tasanopeita meidän kanssa, että sit mä pääsin kyllä ohi niistä kummastakin, mutta siinä meni kyllä aika monta kierrosta, että mä menetin niinku tatsi sinne kärkeen ja naumat meni sit vähän niinku omiin menoja, että kun mä pääsin näistä kummastakin ohi, niin mä yritin ottaa niitä kiinni ja kyllä mä pääsin aika paljon lähemmäs, mutta sit rupes renkaat loppuun ja Manuel Reuterin Opel syttyy tuleen lähdön puolivälissä. Ranskalaispalomiehet tekevät sen verran huonoa työtä, että auto menee ajokelvottomaksi. Sarjan johdossa oleva Reuter jää pisteittä ja tilanne mestaruutta ajatellen muuttuu. Pisteissä parhaana Alfa Romeo-kuljettajana oleva Nannini ohittaa viime metreillä Larinin ja Fisichellan ja kuittaa voiton. JJ on 5. Toisessa lähdössä JJ tekee vieläkin parempaa työtä ja sijoittuu 3. Nousit nyt komeasti jo 5. kerran palkintopallille tällä kaudella. Sijoituksesi on edelleen sarjatilanteessa 4. Mitä se lupaa loppukaudelle? Kilpailuja on vielä paljon ajamatta. No, kilpailu on 4 viikonloppua ajamatta, eli 8 starttia. Ja se tarkoittaa niin paljon, että 65 jaottelisi voittaa. Tietenkin nyt mulla on taas tulee paino lisää autoa, että niin paino aina tietenkin haittaa vähän sen ja toi Mugello rata on semmoinen, että varmaan niin paino vähän rajoittaa vauhtia, mutta ei siinä niin sillä lailla ole väliä, että eihän tarvitse voittaa, että pystyt siinä videojoukosulle koko ajan ja kerää vaan pisteitä ja auto pysyy niin luotettavana ja pystyy sen tuomaan maaliin, niin kyllä se vielä hyvältä, että tässä niin kaikki mestaruus on ihan täysin auki, sanotaan näin tällä hetkellä. Nannini voittaa myös toisen lähdön ja nousee sarjassa 2. JJ säilyttää siis 4. sijansa. Ero Schneideriin on helposti saavutettavat 6 pistettä. Näin juhlivat ensimmäisen erän 3 parasta palkintokorokkeella. Paalupaikalta startannut Nicola Larini voitti, Bert Schneider oli 2. ja Giancarlo Fisichella 3. JJ Lehto oli ensimmäisessä lähdössä 9. Ja sitten vauhdilla isketään kiinni kauden 20. ITC-sarjan starttiin. Startti on raju, pöly ja savu nousee, pahiten koko joukon keskellä pyörii Jason Watt, mutta pian jonomuodostelma on valmis. Nicola Larini johtaa, mutta Schneider ahdistaa tiukkana takana. Liskon sydän sykkii tasaisen rauhallisesti, mutta Mersu Schneiderilla tilanne on toinen. Kärkeen mennään vaikka väkisin. Näin Larini joutuu antautumaan ja myöhemmin keskeyttämään. JJ Lehto taistelee hartiavoimin 36 kilon lisäpainoa varustetulla autollaan paremmista paikoista, mutta Nannini ei anna tietä. Myöhemmin Nannini keskeyttää ja se tietää hyvää muun muassa JJ Lehdolle ja mustan Opelin kuljettajalle pistejohdossa olevalle Manuel Reuterille. Mutta pystyykö Reuter säilyttämään 1. paikan? Ei pysty, sillä Schneider voittaa tänään ja molemmat Rosberg-tiimin autot jäävät ilman pisteitä päivän 2. lähdössä. Lehdolta särkyy kone ja Stuck tyrii runtateen edessä ajavan Fisichellan päälle. Tässä tilanteessa tuomaristo oli tarkkana ja sulki Stuckin kilpailusta heti.
Bert Schneider voittaa siis toisen lähdön ja siirtyy samalla sarjan pistejohtoon 2 pisteen erolla Manuel Reuteriin. Keskeyttämisestään huolimatta J.J. Lehto säilytti pisteissä 5. paikkansa. Ei ole hirveästi sattunut, että konerikkoja ja toivottavasti tässä siellä saadaan niin kaikki kohdalle. Et auto meillä on ihan hyvä ja kaikki niin näyttää suhtkot hyvältä, mutta pitää vaan vielä saada vähän lisää vauhtia Hockenheimin kisoihin. Ja nyt me ollaankin menossa suoraan sinne, että meillä on testit tiistai keskiviikko Hockenheimissa. Niin toivottavasti saadaan muutama asia selvitetty siellä, mutta aina tarmi oli siinä kanssa, että Manuelin kisat meni aivan päin puuta, että tuo Schneideri pääsi nyt sitten pisteessä edelleen, että Mersu johtaa ja Opel on vasta toisena. 2 viikon kuluttua ajetaan Euroopan kisoista viimeinen Hockenheimissa. Nähtäväksi jää, onko 13. lokakuuta myös koko ITC-sarjan viimeinen viikonloppu. Mustalla Opelilla ajava Manuel Reuter on päättänyt ottaa hyvityksen tämän päivän ensimmäisen erän voittajasta Klaus Ludwigista tässä Euroopan jäähyväiskilpailussa. 2 Opelin takana Jörg van Ommen ajaa kauden parasta kilpailuaan. Tanskalainen Jan Magnussen ja Giancarlo Fisichella taistelevat tiukasti 4. sijasta. Lopulta alfamies ajautuu ulos ja tanskalainen pitää 4. tilan aina maaliin saakka. J.J. Lehto joutui starttaamaan varikolta letkan hänniltä, mutta kipuaa koko ajan ylöspäin. Matka loppuu kuitenkin kesken, Jyrkin tulos on tänään 8. Syynä varikolta starttaamiseen on se, että talli joutui vaihtamaan Jyrkin autoon viime hetkellä erien välissä uuden moottorin. Sama temppu jouduttiin tekemään myös Hans-Joachim Stuckin ajokille. Varikkohuhut kertovat, että Team Rosberg siirtyy tämän kauden jälkeen Super Touringcarin pariin. Aika näyttää, kuinka todenperäisiä nuo huhut ovat. Euroopan päätösfinaalin tunnelma on tiukan taisteleva. Ehkä täällä on viimeinen tilaisuus järjestää työasioitaan ensi kautta silmällä pitäen. Silloinhan ITC ei enää työpaikkaa tarjoa. Hockenheimin kilpailun katsomossa Opel-fanit ovat innoissaan. Haikeudesta ei ole tietoakaan, pikemminkin käynnissä on karnevaalitunnelma. 2 Opelin takana Jörg van Ommen kipuaa maaliin tullessa ja säilyttää 3. sijan. Hieno suoritus mersumiehellä Opelin hallitsemasta viikonlopusta. Manuel Reuter ajaa voittajana maaliin ja pystyy pitämään Klaus Ludwigin takanaan koko matkan. Maalilinjan ylitettyään saksalainen pysähtyy tuulettamaan. Kuinka turvallista tämä on, on jo kokonaan eri asia. Joka tapauksessa saksalainen lopulta malttaa ajaa varikolle ja tulla palkintokorokkeelle mukaan. 2 viikon kuluttua ajettavaan Brasilian osakilpailuun on Reuterin helppo lähtöä. Ero on nyt 33 pistettä toisena olevaan Bert Schneideriin, joka tänään jäi ilman pisteitä. ITC:n kuviin. Ainakin valosimpiin kuviin kuin tuossa äsken. Tuossa näkyy 30 sekuntia lämmittelykierrokselle aikaa. J.J. vasemmassa reunassa eturivissä. Tämä on hänen uransa merkittävin ja paras lähtöruutu koko ITC-sarjan aikana. Tästä näkyy, että autoissa on huolimatta tuosta märästä radasta slicks-renkaat, eli nuo sileät, kuvioimattomat renkaat alla. Eli nyt odotetaan, että tuo rata kuivuu, kunhan autot pääsevät kiertämään kierroksensa. Ja tässä sitten mies, joka voi tänään varmistaa mestaruutensa, hän on Manuel Reuter. Ja näin lähdetään lämmittelykierrokselle. 20. siis lämmittelykierroksen startissa. Hän on Nicola Larini. Nannini. Alessandro Nannini jää lähtöviivalle, mutta ei mitään syytä huoleen. Hän pääsee vielä mukaan kaikista huolimatta. Kyllä tämä Larini on kaikista huolimatta, kuten huomaamme. Mutta ei mitään hätää. Joka tapauksessa hän pääsee, jos hän saa tuon auton käyntiin tai jos se työnnetään tuolle varikolle. Paniikkaan tuolle varikolle. Paniikkia ei ole, mutta kyllä harmittaa varmasti italialaista, se on selvä. Mutta kuten totesimme, lähtöruudukko on erittäin poikkeava siinä mielessä, että Christian Danner on eturivissä ja hänen vierellään J.J. Lehto. Nyt on kyllä pullat hyvin uunissa. Tuleeko tänään ensimmäinen voitto? 2. rivi Nicola Larini, Uwe Altsen. Ja kuten huomasimme, Larinin auto jäi tuohon lähtöruudukkoon, mutta ei hätää. Hän ilmeisesti tulee letkan hännille. 3. rivi Alessandro Nannini, Oliver Gavin. 4. rivi Klaus Ludwig, Giancarlo Fisichella. Tässä Klaus Ludwig edellisessä osakilpailun voittaja. Sitten Stefano Modena, Gabriele Tarquini. Ja seuraavassa rivissä sitten mestaruuskandidaatit
Bert Schneider, Manuel Reuter, nämä kaksi taistelevat kuumimmin tämän kauden mestaruudesta. Hans-Joachim Stuck, Dario Franchitti. Stuckhan on JJ:n tallitoveri, tällä kertaa hän oli 13. Jan Magnussen ja Max Wilson, brasilialaiskuljettaja Max Wilson on uusi mies näissä kuvioissa, Michael Bartels, Yannick Dalmas. Kyseessä on 9 rivi ja 10 rivi Toni Kaanaan ja Christian Fittipaldi, niin ikään uusia miehiä, brasilialaisia, heitä on 3 kappaletta hankittu tähän houkuttelemaan isäntämaan katsojia. Bent Mailänder, Jörg van Ommen, Alexander Grau ja hänen huippuna Ellen Lohr. Tällä kertaa letkastahan puuttuu Gianni Giudici, italialaiskuljettaja, joka yksityisautolla on ajanut mukana tässä kovassa kansainvälisessä sarjassa. Tänään aamulla, kun lämmittelykierrosta ajettiin, oli erittäin sateinen keli ja nyt tässä on vedetty pitkää tikkua, kumpaan suuntaan keli muuttuu, muuttuuko se sateisemmaksi vai kuivaksi, mutta valtaosa kuljettajista lähtee slikseillä. Niin, slikseillä lähdetään liikkeelle, mutta tuossa ainakin juuri ennen lähtöä tuota lämmittelykierroksen alkua pieniä sadepisaroita tippui ja näistäkin kuvista näkee, että kuljettajat välillä käyttävät tuota tuulilasin pyyhkiöitä, siinä johtoauto käyttää niitä koko ajan. Ja Dannerin autossa ainakin niitä käytetään, jota jonkin verran tuota vettä tulee. Silti mennään slikseillä. Toivotaan, että tuo ajoura pitää nyt sitten, tai pysyy kuivana. Jace on erittäin lähellä muuten Danneria. Katsotaan, minkälainen on nyt hänen taktiikkansa tässä lähdössä, nimittäin lähtö ratkaisee tällä radalla paljon. Ensimmäinen kaarre on ahdas ja nyt lähestytään lähtöpaikkaa. Jace on oltava tarkkana. Danner määrää lähtöhetken. Hän on tuo oikealla puolella punainen alfa vieressä. Jace Lehdon Opeli. Tullaan lähtö suoralle, tuttu paikka, vihreä valo ja nyt sieltä ampautuu. JJ ei pysty vastaamaan, vai pystyykö vastaamaan Dannerin haasteeseen? Kyllä pystyy, hän painuu kärkeen aivan rintarina tähän ensimmäiseen kaarteeseen, kunhan pojat nyt malttaisivat mielensä. Siellä luistellaan, JJ on toisena, pyrkii saman tien ohi Dannerista. Danner, JJ on kärkipari, joka heti erottuu, katsotaan mitä tapahtuu siellä takana. Siellä on Manuel Reuter ja Bert Schneider peräkkäin, niiden suhteen ei mitään hässäkkää. JJ on toisena tässä vaiheessa. Hyvä alku, ei mitään syytä harmitteluun, ellei tuolta Nannini nappaa ohi kolmannelta sijalta. Näin on kauden viimeistä edellinen kilpailuviikonloppu ITC-sarjan vakioautojen kuninkuusluukan osalta saatu käyntiin Brasilian Interlagosin radalla. Rata, joka on tuttu monelle, myös Formula 1-faneille. Täällähän ajetaan Formula 1 MM-osakilpailu. Mutta nyt seuraamme ITC-tapahtumia. Katsotaan, missä tulee JJ. Näyttää siltä, että Danneri olisi karkaamassa. Hän on ottanut aika hämmästyttävän kovan lähdön. JJ tulee siinä toisena, joten näiltä osin meillä on pullat hyvin uunissa. Ja täällä joku on törmännyt rengaspinoon, eli tuohon reunavalliin. Rengaspino ainakin on liikkeellä. Ja siellä on joku Opel-kuljettajista, jompikumpi Jack Spittalin kuljettajista. Taitaa olla muuten Uwe Altsen. Katsotaan tilannetta. Autosta näkyy vain tuo keltainen perä. Se kertoo sen, että kyseessä on Jack Spittalin auto. Ellei ole Klaus Ludwig. Jompikumpi ei taida olla. Altsen, tai tuossa voisi olla Altsenin auto Nanninin edessä. Tässä näemme hyvin. Tämä on JJ:n auto tietenkin. Tässä näemme hyvin Nanninin käyttävän tuulilasin pyyhkiöitä koko aika. Ja auto elää aika voimakkaasti. Rata on märkä. Ja Uwe se on Uwe Altsen. Se oli Uwe Altsen, joka tulee sieltä kävellen pois autosta. Joten näiltä osin yksi paha kanto on pois kaskesta. Saa nähdä, mitä tässä nyt tapahtuu. Nimittäin tuo sade näyttää yltyvän koko ajan. Kuten näette, niin tuollaista pientä utua on tuossa radan pinnassa. Tämä Interlagosin rata siellä nyt pyörähtelee sitten Olivier Gavin, yksi kärkipään kuljettajista. Hän oli tuossa 5.–6. sijan paikkeilla juuri ennen pyörähtämistään. Nyt pitäisi ajaa erittäin tarkasti, jos tuomaristo ei tätä lähtöä keskeytä. Siellä on sitten Klaus Ludwigin auto myöskin saanut pahasti siipeensä. Nyt alkaa mennä vähän joka miesluokan puolelle. Konepelti on saanut aikamoista kyytiä siinä, mutta Ludwig vaan jatkaa matkaa. Varmaan mies ei paljon näe tuosta kyllä. No ei kyllä todella, eikä paljon tuumaakaan periksi. No nyt siellä on jo, oi siellä aivan hurjasti. Nimenomaan Gabriel Targinin auto on tuo punainen alfa, johonka numero 16 Uwe Altsen on osunut. Nyt me näemme se hidastettuna. Tuossa Targinia työnnetään, Altsenin auto työntää Targinia. Siellä on pyörähtänyt Fisichella numero 14. Oi, tämä on jo sellaista menoa. Ja tuossa tuo valkoinen on Max Wilson ja hän ajaa Jason Wattin autolla. Nyt mennään jokamiesluokan tyyliin ja tuossa sä näimme, kuinka Klaus Ludwigin auttaa hiukan kaveriaan ulos radalta. Kyllä siinä tuo meni tuo konepelti tai tuo konetilan suoja meni sitten. Tässä on jo sellaiset edellytykset, että johtoauto voisi tulla radalle ja
pahimmassa tapauksessa annetaan punaista lippua ja keskeytetään erä. Mutta nyt joka tapauksessa vielä kierretään, eikä johtoautoa ole näkyvissä tuossa edellä. Eli kärjessä ajaa Christian Danner ja todella reippaasti kasvattaa etumatkaa. Ajaako hän nyt riskirajoilla? Ja nyt missä on JJ, on tuttu kysymys. Ja nyt se tulee esille, nyt se on täällä. Mitä on tapahtunut, kun näin monta sijaa on kertaheitolla pudottu? JJ oli toisena, kun lähdimme tähän ensimmäiselle kierrokselle. Ja nyt mies on pudonnut jo peräti 3, 4, onko viidenneksi. Nannini Gavin on tuossa välissä. Tässä tulee Manuel Reuter, sarjaa johtava Manuel Reuter. Nyt on pakka aivan sekaisin. Sateinen, märkä asfaltti on aiheuttanut pyörimisiä yhdelle sun toiselle. Onko nyt niin, että Manuel Reuter päättää ratkaista pelin jo täällä? Aikamoinen nousu heti alussa Reuterilta. Nyt JJ ajaa tuossa Schneiderin edellä ja hän on ratkaisevassa asemassa joka tapauksessa mestaruutta ajatellen. Reuterin on nyt tänään kerättävä tuollainen reilu 40 pisteen kaula ennen kuin lähdetään tuonne viimeiseen kilpailuun. Silloin Schneiderin kaikki mahdollisuudet mestaruuteen ovat menneet. Ihmetyttää vain tuo JJ:n tippuminen. Hän sanoi aamulla lämmittelyn jälkeen, jossa hän oli muuten vasta 18, että jos on sadekeliä, niin olemme pallon hukassa, kuului JJ:n sanat ennen tätä lähtöä. Se johtui siitä, että vaikka tänä viikonloppuna nuo sääolot ovat vaihdelleet aika lailla ja ollaan päästy ajamaan myöskin osittain kostealla, niin tuohon Opel Calibraan ei ole löydetty JJ:n kohdalta ainakaan hyviä säätöjä. Ja toivottavasti nyt sitten tämä tilanne ei vaikeudu entisestään, kun täällä sitten vaihdetaan Ludwigille uutta keulaa, teippiä kuluu monta kiloa ja kohta pääsee saksalaiskonkari jälleen matkaan. Ja kuitenkin on todettu niin moneen kertaan tässä lajissa, että varikkokäynti pudottaa auttamattomasti pois kärkitaisteluista ja se tietää sitä, että Ludwig hitaammin jarrutti aikaisemmin, mutta lähti aikaisemmin kiihdyttämään kohti ulostuloa, kun täällä sitten Nannini tekee ratkaisun tuon johdon suhteen ja menee Dannerista ohi ja siirtyy siis kilpailun johtoon. Näin asetelmat muuttuvat. Nannini on johdossa ja tämä varsin hyvin tiedetään, että Nanninilla on ainoana alfakuljettajana mahdollisuus mestaruuteen. Voitto täällä tekisi hyvää ja tuossa kolme alfaa sitten ajaa, sanoisiko, oikeassa järjestyksessä Nannini, Danner, Modena. Ja sitten vuorossa onkin Reuter-Schneider-taistelupari. Siinä taistellaan sijoista 4 ja 5, mutta siinä taistellaan nimenomaan mestaruudesta. Kyllä Nanninin mahdollisuudet mestaruuteen ovat aika teoreettiset. Hän on yhteispisteissä 4:ntenä 55 pistettä Reuterista jääneenä. Kyllä Nannin palkalla. Mutta mielenkiintoista on se, että viime aikoina jopa Formula 1 ovat nousseet myöskin keskustelun aiheeksi. Ja se olisi erittäinkin hyvä juttu, että JJ pääsisi vielä kerran kokeilemaan toisaalta noita tallipaikkoja. Hyviä sellaisia, joihin kannattaisi lähteä, niin niitä ei ole monta. Mutta jonkin verran kyllä nyt vettä sataa. Nyt pitäisi ajaa kieli keskellä suuta. Nannini kyllä antaa mennä niin, että riittää. Kyllä Nannini painaa todella, ei tunnu yhtään vauhti hidastuva, vaikka selvästi näkee, että rata kastuu ja vesipisaroita tulee tuohon tuulilasille. Paikka paikoin tulee enemmän. Tässä näemme muuten hyvän mainospaikankin, on laitettu tuohon jarrulevyn viereen. Sponsori on löytänyt oikean paikan ja tuossa näkyi punaisena hehku. Siellä Oliver Gavin. Antaa Christian Fittipaldille vähän kyytiä. Näin Christian Fittipaldi joutui. Ja täällä sitten Stukkio tekee omia kuvioitaan. Ja täällä, nythän tämä alkaa mennä jokamiesluokan puolelle, kuten olemme todenneet aikaisemmin. Eli Keli Kanaan on tässä, näin Toni Kanaan, brasilialaiskuljettaja, osaa kauniisti 360 astetta. Ai! Olipas tiukka paikka, huhhuh. Tuntui siltä, että kaveri ei mahdu välistä millään, mutta kyllä mahtuu. Nyt huomaamme, että keli liukastuminen muuttaa ajotyyliä. Pitäisi löytää oikea nopeus tähän tilanteeseen. Ai, kyllä menee Schneiderinkin auto sellaista sivuluisua, että nyt Schneider kieli keskelle suuta. Nyt ei saa jäädä ilman pisteitä. Jos ilman pisteitä jää, silloin voidaan sanoa, että mestaruushaaveet on menetetty. Reuter ottaa väliin tuossa auton kehittelyssä. Mersunhan piti tulla mukaan ensi vuonna kupeemallilla, eli vaihtaa tuota korjaa kokonaisuudessaan, niin kuin piti muidenkin tallien ja tehtaiden tehdä. Mutta nyt olisi ratkaisu se, että Mersu jatkaisi samalla autolla kuin nyt ja yksityistallit alkaisivat kehittää sitten näitä autoja. Manuel Reuter katsoo hyvin luottavaisen näköisenä eteenpäin. Tuo keltakypäräinen mies tässä mustassa autossa, Manuel Reuter, toteaa, että hän pystyy pitämään Schneiderin takana. Tosin keli on jälleen kuivannut.
viikonlopun ensimmäinen startti ja näyttää siltä, että Alessandro Nannini kasvattaa pistepottiaan 20. Hän ajaa voittajana kohti ruutulippua, kun Stefano Modena on siirtynyt toiseksi ohitettua Christian Dannerin, jolta hiukan lipsahti ulos ja täällä käydään sitten vielä tiukkaa kamppailua. Kovinkaan helpolla. Ai ai, kun ajautuu ulos siinä. Stuck antaa sellaisen pusun, että tuntuu, minua ei ohiteta. Stuck on kyllä aika räväkkä kuljettama 44. Hän ei ihan helpolla anna periksi ja kyllä tuossa oli jo hiukan, kuten aiemmin olen sanonut, jokamiesluokan tyyliä. Niin, Nannini on ajamassa kohti voittoa, Modena toista sijaa. Ja täällä tullaan ruutulipulle, näin se heiluu. Nannini ottaa voiton, Modena tulee toisena. Danner kolmantena, tuleeko Reuter neljäntenä, odotetaan, tuleeko sieltä musta Oppeli, tulee, ja Schneider viidentenä. Ja sitten pitäisi tulla vielä yksi mies, jota me seuraamme innolla. Kuudes auto siellä, se on J.J. Lehto, kuudes sija. Ehkä me odotimme kuitenkin hiukan enemmän. Kyllä tältä lähdöltä odotettiin jo voittoa, koska J.J. pääsi todellakin lähtemään ensimmäisestä rivistä, eturivistä. Mutta tuo tilanne... J.J. Lehto sitten on seuraavassa, hänen seuraavassa rivissä vasemmalla reunalla. Kyllä, tuossa J.J.-kuvan etualalla juuri lähtee liikkeelle. Näin märälle radalle näkemämme mukaan kaikki kuljettajat valitsivat kuitenkin kuivan kelin renkaat, kun siellä jo osa jää paikalleen. Vai pystytäänkö tuosta vielä lähtemään? Siinä on akku kiinni, eli starttiapua annettiin akulla. En näe, onnistuuko tuo lähtö, mutta kyllä rata kastui paljon. Tässä lähtöjärjestys. Alessandro Nannini, Stefano Modena eturivissä. Toinen rivi, Christian Danner, Manuel Reuter. Reuter puuttui tuosta, kuten äsken kuvista havaitsimme. Rivi kolme, Bert Schneider, J.J. Lehto. Aika hyvä lähtöpaikka tämäkin, mutta ei niin hyvä kuin edelliseen starttiin. Hans-Joachim Stuck, Yannick Dalmas. Viides rivi. Siinä mukana Max Wilson, Christian Fittipaldi. Siinä siis brasilialaisveikot. Kuudes rivi. Oliver Gavin, Giancarlo Fisichella. Seitsemäs rivi. Dario Franchitti, Jan Magnussen, tanskalaiskuljettaja, tuleva Formula 1-kuljettaja, Stewart Grand Prixissä. Jörg van Ommen, Bert Mailänder, rivi on kahdeksas. Ja sitten yhdeksäs rivi, Alexander Klau, Ellen Lohr. Mersun tyttö ja poika. Toni Kanaan, Klaus Ludwig on rivissä 10. Toni Kanaan, hän on tämä brasilialaiskuljettaja niin ikään. 11 rivi Mihail Barters, Nicola Larini, siinä 22 ensimmäistä ja vielä kaksi nimeä. Uwe Altsen, Gabriele Targini. Saatiinko Targinin autoa edes varikolla lähtökuntoon, se on kyseenalaista. Ainakin noista kuvista päätellen näytti se, että auto oli kyllä niin huonossa kunnossa. Kyllä täällä varikolla on Reuterin perässä on Mihail Bartersin auto ja siellä näkyy, ei taida näkyä kolmatta autoa riviin tulossa, ei ole. Kyllä. Jaa, kyllä siellä on kolmas auto rivissä, mutta se ei ole kuitenkaan missään tapauksessa Targinin auto. Se on Toni Kanaanin Opel. Näin kolme autoa varikolta starttaamassa letkan perään. Nyt ajetaan lämmittelykierrosta, seurataan miten J.J. onnistuu tuossa lähdössä. Hän on siis kuudes lähtöruutu, mutta Reuter puuttuu välistä. Hän on viides tavallaan lähtöasetelmassa. Siinä valmistaudutaan punavalkoinen alfa oikeassa reunassa on Nannini hänen vierellään. Stefano Modena, numero 9, tuossa kuvan vasemmassa reunassa johtoauton perässä, Nannini, Modena, italialaiskuljettajat ja sitten Christian Danner. Tuossa meinaa Modena ottaa väärän paikan, mutta lähtöjärjestys kuitenkin tulee oikeaksi. Nannini päättää sen vauhdin, millä lähdetään. Nannini päättää vauhdin, missä vaiheessa lätkästään vihreä valo päälle. Nannini on oikealla paikalla, hän tulee oikealla nopeudella, hän odottaa, kyttää ja osaa lisätä vauhdin. Muuttuuko vihreä valo? Onko lähtöjärjestys kunnossa? Kyllä on, lähtöjärjestys on kunnossa. Nannini, Modena, miten tekee J.J.? Hän kipuu aika hyvin tuolta taustalta. Schneider saa huonon lähdön, Schneider saa todella huonon lähdön, hän putoaa tuonne ties minne. Numero 1 on Schneider. Rata on märkä. Schneider ottaa varman päälle, hän ei halua olla siinä joukossa, joka ajautuu ensimmäisessä kaarteessa ulos. Ja ensimmäistä kertaa tänään, selvitäänkin tuosta ensimmäisestä kaarteesta ilman suurempaa hässäkkää. Ensimmäinen erähän oli melkoinen kolarirysä. Nannini ampautuu kärkeen, Modena, Danner seuraavat ja sitten tulee J.J. J.J. on neljäntenä, hieno lähtö varman päälle, mutta hieno lähtö kuitenkin. Nyt on laitettava kieli keskellä suuta. Siinä ajaa nyt sitten Magnussen
aivan Schneiderin perässä. Ja saa nähdä, miten Mersu-kuljettajat nyt keskenään sitten tämän tilanteen ottavat. Magnussen ainakin pyrkii rinnalle, on rinnalla, mutta jättäytyy turvallisen tuntuisesti sitten Schneiderin taakse. Myöskin Magnussen ja Janoa tietenkin hyviä suorituksia, kun siellä numero 12 sitten... Fittipaldi, Christian Fittipaldi. Ja siinä on isolla kirjaimella, kuten näette, Emmo, thank you. Eli se on merkki siitä, että hänen setänsä Emerson Fittipaldi ajoi täällä viimeisiä kierroksiaan kilpa-autoilijana. Hän aikoo vetäytyä pois kilparadalta 49-vuotiaana, kun Schneider jää aika pahasti nyt sitten jälkeen. Siinä pyyhkii autoja ohi molemmin puolin. Schneiderillä on todella huono tuo lähtö, että ensimmäinen kierros menee aivan penkin alle. Molemmilta puolilta puhalletaan ohi. Mutta vielä täytyy sanoa, että Schneiderin onneksi Manuel Reuter ei ole aivan ehtinyt näihin kuviin saakka. Tuolla näkyy musta Oppeli ja tässä näkyy Schneideri. Siinähän Lariinin joukossa ja Stukin joukossa kamppailee. Miten Schneiderilta voikin epäonnistua tämä ensimmäinen kierros näin totaalisesti? Mies, jota pidetään aika taitavana kuljettajana. Se kyllä onnistui, mutta joka tapauksessa. Hän halusi kotiradallaan näyttää. Täällähän me näemme hidastettuna, miten tuossa Fittipaldi ajautuu tai pyörii ulos, jos näin voidaan sanoa. Hän saa siipeensä tuossa jo hässäkässä, jossa on myös toinen musta Mersu mukana. Tuossa me näemme, että se on numero 4, Bert Mailänder, joka on aika usein näissä kolarikuvissa ollut mukana. Hän taitaa yrittää liikaa. Hän on muuten Porsche Supercupista edennyt eteenpäin urallaan. Ja näin ollen nyt olemme sitten taas jälleen Schneiderin kyydissä mukana katsomassa, kummalta puolelta nyt puhalletaan ohi. Kyllä vettä tulee nyt aika lailla ja saa nähdä, miten tuo Reuterin varikolta lähteminen onnistuu. Nimittäin saattaa olla, että Reuter on vaihtanut todellakin saderenkaat alle. Ainakin Nanninilla oli äskeisten kuvien perusteella. Rikolle sen vuoksi auton ajettavuus saattaa kärsiä. Mutta oli miten oli, rattimies joka tapauksessa, kun täällä jo ajellaan hiekkaa pitkin aika tiukasti. Reuter yrittää kyllä paljon. Hän onnekkaasti pääsee takaisin radalle. Ja kyllä keli on nyt niin märkä. Tässä me näemme tuon saman sitten ulkokameran kuvaamana. Reuter hiekottaa radan hiukan parempaan kuntoon. Nyt täytyy sanoa, että siinä on kuin kuulalaakeri. Että siirtyykö Wilson johtoon? Wilson siirtyy johtoon, kun Nannini taistelee. Nannini taistelee ja ajautuu ulos. Tämä on aivan uskomatonta. Brasilialainen Wilson siirtynyt kilpailun kärkeen. Kokenut Alessandro Nannini, Formula 1-kilpailujakin ajanut menestyksekkäästi ITC-sarjaa kiertänyt Alessandro Nannini, joutui antamaan periksi. Hän on tässä vaiheessa toisena. Wilsonin ajo on suorastaan hämmästyttävää. Ja sieltä näkyy sitten Lariinikin jo kipuavan kolmanneksi. Nyt menestyvät riskinottajat. Siltä näyttää, kelin liukkaus on sitä luokkaa, että riskinottajat. Ja silloinhan siinä joukossa on tietenkin mukana myös Klaus Ludwig keltaisella Opelilla. Hänet tiedetään mieheksi, joka ei hevillä anna periksi. Ja tuossa Reuter lähestyy nyt Nanninia. Parantaako Reuter pykälällä sijoitustaan? Ei ainakaan vielä. Kyse on taistelusta sijoista 4 ja 5. Nannini on viidentenä, tuo punavalkoinen alfa ja hänen takanaan Reuter viidentenä. Nannini neljäntenä, Reuter viidentenä. Reuterin ei nyt kannattaisi ottaa mitään riskejä, hänelle riittää tämäkin sijoitus. Ehkä hän haluaa nyt varmistella tilannetta, mutta luulisi, että varikolta tulee radiopuhelimen välityksellä tieto siitä, että kalma, niin otetaan niisisti, nyt ollaan siellä 5, se riittää, jos Schneider ei pääse tuonne 10 joukkoon. Ja Nannini puolestaan tietysti yrittää kaikkeensa, koska hänellä on teoreettiset mahdollisuudet mestaruuteen, mutta nyt jos Reuteri pääsee kiinni tuohon sijoituksen ja pitää sen sijoituksen, niin silloin myöskin mestaruus menee Reuterille. Tapahtuuko tässä ratkaisu kärjen osalta? Antaako Wilson periksi Lariinille? Kyllä. Aivan kuin olisi kiltisti antanut, ei uskaltanut ottaa riskiä, mutta haluaako hän kuitata takaisin saman tien? Ajautuuko Lariini ulos? Ei ajaudu. Lariini siirtyy kilpailun johtoon. Wilson jatkaa hyvin toisena ja tässä Manuel Reuter puolestaan jahtaa Nanninia sen kun ehtii. Tämä kuva tulee Nanninin auton takaa taaksepäin katsottuna ja siellä kyllä näkyy Opeli niin hyökkäävän näköisenä, että tarkkana saa italialaiskuljettaja olla pitäessään saksalaista ahdistelijaa. Kyllä Reuter ottaa erittäin ahneesti ajolinjan ja siirtyy rinnalle. Ja siirtyykö? Kyllä, siirtyy neljänneksi.
Nyt Reutter järkeä peliin. Tyhmintä mitä voisi tehdä on tässä vaiheessa ajaa ulos. Reutter on nyt vahvasti ajamassa sitten kohti mestaruutta. Katsotaan nämä loppuhetket. Tämä mestaruuden kun kahden viikon kuluttua ajettavassa Japanin osa. Ai ai, täällä sitten meillä on Nannini yrittänyt liikaa. Hän ei pystynyt pysymään Reutterin tahdissa, mutta pääsee jatkamaan matkaa, eikä ilmeisesti menettänyt yhtään pykälää, yhtään sijoitusta. Hän on edelleen viidentenä. Niin kahden viikon kuluttua hän ajetaan sarjan päätöskilpailu Japanin Suzukassa. Saatte sieltä suoran lähetyksen sitten sunnuntai-aamuna kahden viikon kuluttua, mutta siihen aikaan hiukan tarkemmin myöhemmin. Nyt katsomme ratkaisun hetkiä, kun numerolla 5 Nicola Riini saapuu viimeistä kertaa pääsuoralle. Ruutulippu on jo valmiina. Tuossa noin. Ruutulippu heiluu näin. Lariini voittaa. Lariini voittaa. Tuleeko Wilson toisena? Tulee. Wilson tulee toisena. Tuossa noin. Sitten Magnussen kolmas. Onko Reutter neljäs? Tässä tulee Schneider, mutta mitä ilmeisemmin hän on kyllä kierroksen jäänyt. Toivottavasti näin tulosluetteloa ei sekoiteta yllättävästi viimeisellä hetkellä. Lariini, Wilson, Magnussen, Reutter. Noin, tässä Manuel Reutter. Hyvin rauhallinen maalinjan ylitys. Ja kaikkensa antanut Alessandro Nannini, ensimmäisen erän voittaja, viidentenä maaliin. Ja tässä meillä on yhteistulos, eli lopputulos. Onko Lehto on noussut yhdeksänneksi. Hän kipusi sieltä viimeisillä kierroksilla sen verran, että 2 pistettä tuli, mutta se on ehdottomasti pettymys. Näin ensimmäisen erän palkintokolmikko on tuossa paikalla. Ja voittaja noin, Nannini. Kuten huomaatte, hän muuten tervehtii vasemmalla kädellä, ottaa onnitteluja vastaan tuo helikopterionnettomuudessa loukkaantunutta kättä. Ei ole saatu kovin hyvään kuntoon. Mutta tämä mies aikoo tämän vuoden puolella vielä ajaa Formula 1 testin. Hän ajaa Benettonin Formula 1 autoa todennäköisesti Estorilin radalla. Nyt on vuorossa Lariini. Ja nyt odotetaan, kun Wilson tulee toisena, niin tämä brasilialaiskuljettaja, millainen meteli tuossa nousee. Ja sitten kolmantena korokkeelle nousee Jan Magnussen Tanska. Eli tässä on Italia, Brasilia, Tanska. Ja jälleen sitten sen verran häkeltynyt, että ei tietysti kummalle puolelle toisen miehen kuuluu sijoittua. Hän on Max Wilson, joka on ottanut Brasilian lipun mukaan. Ja taas kerran on vuorossa sitten Italian kansallislaulu. Magnussen tuossa kuvan oikeassa reunassa on tanskalainen. Yhteispisteissä kilpailun sarjan ratkaisu on tapahtunut. Manuel Reutter on ottanut sellaisen määrän pisteitä, tämä mustalla autolla ajava mies, että hän on ITC-sarjan tämän vuoden virallinen mestari. Kiitoksia teille kaikille seurastanne. Palaamme kahden viikon kuluttua sunnuntai-aamuna varhain marraskuun 10. päivänä suoran lähetyksen merkeissä sarjan päätöksille. Sille, joita lapset voivatkin jo varovasti herätellä autourheilun pariin kunniavieraaksi. Hyvää isänpäivän aamua ja tässä meillä lähtöjärjestys Japanin ITC:hen. Christian Danner, Bent Schneider muodostavat eturivin. Toinen rivi, Stefano Modena, Nicola Lariini. Kolmas rivi. Aika, jota ettiin jo eilen, joten tässä kun lämmittelykierrosta ajetaan, näytetään lähtöjärjestystä Giancarlo Fisichella, Alessandro Nannini. Siinä siis 6 nopeinta tähän mennessä. 4. rivi. Siitä meillä löytyy Bert Mailänder ja Gabriele Targini. Mercedes-kuljettaja ja Alfa Romeo-kuljettaja rinta rinnan 4. rivissä. 5. rivi. Lämmittelykierros pyörii parhaillaan. Dario Franchitti, Jan Magnussen. 2 nuorta lupaavaa kilpa-autoilijaa, jolla kummallakin varmasti on ura edessä. Magnussen on jo tehnyt sopimuksen Formula 1 talliin, mutta siitä myöhemmin Uwe Altsen ja J.J. Lehto 6. rivissä. J.J. Lehto ei aivan nappiin mennyt aikaa jo, mutta sen sijaan parempia uutisia tältä aamulta. Kun täällä meillä Suomessa on varhaisaamu, niin Japanissahan eletään jo keskipäivää pitkälti iltapäivän puolella. Jörg van Ommen, Manuel Reutter, mestaruutensa varmistanut Reutter 7. rivissä. Aguri Suzuki, Yannick Dalmas. Suzuki muistetaan Formula 1-kuljettajana. Hän on japanilainen, joka tulee siis kotimaansa kilpailuun tuuraamaan vakituisia ITC-kiertäjiä. Hans-Joachim Stock ja Oliver Gavin rivissä 9. Rivi 10, Klaus Ludwig, Michael Bartels.
Rivi 11, Masanori Seki ja Alexander Grau. Siinä myös japanilaisväriä Opelin puikoissa tällä kertaa. Nakori Hattori, hän ajaa Alfa Romeolla ja Ellen Lohr. Siinä kaikki 24 kuljettajaa, kun parhaillaan ajetaan siis kauden päälle. Ratkaisevat sitten omassa ryhmässään muut lähtöpaikat. Ja JJ epäonnistui tuossa selviytymään tuonne. Tässä muuten JJ menee. Ja otan tuon lähtöön, niin käydään läpi vielä tuon lähtöön. Käydään lähtö läpi ja siinä näkyy Schneiderin hopeanvälinen Mersu oikeassa reunassa ja Danner punaisella Alfallaan vieressä, eli paalupaikalla. Ja näin lähtö tapahtuu. Ottavatko Alfat tuon kärjen vai pystyykö Schneider kiilaamaan? Miten nousee JJ tuolta takaa? Danner ampautuu kärkeen, Schneider ottaa toisen paikan, Modena kolmantena ja Larini iskeytyy neljänneksi. JJ oli hyvin mukana kilpailussa. JJ sai aika hyvän puhtaan kiinnityslinjan, mutta ei kovinkaan paljon saanut tuota paikkaansa paranneltua. Niin syy siihen, että JJ todellakin jäi tuonne taakse lähtö- tai aika-ajossa oli se, että hän ajoi ulos tuolla perjantaina ja auto rikkoutui toimitsijoiden toimesta sitten tuossa poisvetovaiheessa ja siksi aikaa kului liikaa, että se ei ehtinyt ajaa kunnon kierrosta ja hän joutui sitten tuon 10 nopeimman joukon ulkopuolelle ja siksi tuo huono lähtöpaikka. Mutta nyt se kuitenkin sai aika hyvän lähtökiinnityksen, kun Danner johtaa kilpailua. Näin isänpäivän kunniaksi. Ennen ajettiin aina Helsingissä eläintarhan ajot äitienpäivän kunniaksi. Nyt siis isänpäivän kunniaksi ITC-sarjan päätöskilpailu. Kyseessähän on kaksi erää, jotka tänään ajetaan, erät 25 ja 26. Mestaruus on jo sarjassa ratkennut, mutta sen sijaan kaikki muu on vielä mahdollista. Aina toiseen sijaan saakka pystyy kipuamaan suomalaiskuljettaja JJ Lehtokin onnistuessaan molemmissa erissä. No, nyt ajetaan erää, jonka pituus on 18 kierrosta ja kierroksen pituus 5,8 kilometriä, eli rata on varsin pitkä. Näin tässä painellaan eteenpäin ja koko aika tilanne on se, että Danner johtaa ja tämä kuva tulee Bert Schneiderin Mersusta. Bert Schneider on kilpailussa toisena tuossa hopean välisellä Mersulla Alfojen puri. Meillä on selkeästi Danner, Schneider, Modena, Fisichella, Nannini, Larini. Ja tämä kuva, kuten totesin, tulee Bert Schneiderin autosta, hallitsevan mestarin autosta vielä hetken aikaa. Näytti tuossa lähdössä siltä, että JJ sittenkin olisi joutunut lähtemään taempaa mukaan kilpailuun ja siksi nyt hän ei ole edes tässä 12 joukosta, hän lähti paikalta 12. Nyt on varmasti tapahtunut tuossa lämmittelykierroksella tai aivan kilpailun alussa jotain sellaista, että JJ joutuu lähtemään tuolta takaosastosta kyllä, koska hänen tallikaverinsa Hans-Joachim Stuck on myös huomattavasti paremmin sijoittuneena kuin JJ. JJ:n auto ei ole näkynyt näissä kuvissa ja kyllähän me nähtiin kuitenkin näemme sen, että JJ meni tuonne lähtöruudukkoon, sehän otettiin ohjaajan puolesta huomioon, mutta nyt on mielenkiintoista nähdä, mitä jälleen kerran on tapahtunut. JJ on aika usein kärsinyt näihin lähtöihin lähdössä, niin erilaisista epäonnista, niin kuin Helsingissä muistetaan, kun starttimoottori viime hetkellä petti. Ja se on aika hankala lähteä sitten nousemaan, kun ollaan kuitenkin saavutettu, kun siellä nyt menee sitten toinen. Taisi Larini pyyhkästä hiukan ulkopuolelta, katsotaan oliko Larini vai Nannini, mutta joka tapauksessa Alfan tällainen tehdastallin auto. Ja jotenkin turhautuneen tuntusta tietenkin poilla saattoi olla. Nannini taisi olla tuo lipsahtaja, joka tuossa piipahti radan ulkopuolella, mutta ammattimiehenä otti auton takaisin hallintaan. Ja Nannini ihan harrastaa yhdellä kädellä ajoa noin käytännössä, hänellä tuo toinen käsi ei ole aivan toimiva, mutta mies hallitsee autonsa. Nannini lähti tähän kilpailuun, kun tulee tuo sama tilanne. Hän ajautuu ulos pitkäksi tuonne, mutta ei aivan hiekalle asti. Toiset pyörät vähän hiekalle menevät, mutta hän selviää tilanteesta aika ammattimaisesti. Autolinja pysyy ainakin oikeaan suuntaan. Ja nyt tuosta pikkuhiljaa hän sitten lähtee radalle. Tuossa näkee tuo tilanne. Joo, toinen puoli autosta menee vielä hiekalle, joten renkaat ovat nyt hetken aikaa ainakin kierroksen verran likaiset, mutta aika nopeasti tuosta kumista sitten lähtee, kun täällä on sitten tiukka tilanne Oliver Gavinin ja Hans-Joachim Stuckin välillä. Oliver Gavin, tämä numero 8 tässä sinivalkoisella Opelilla, saa hieman siipeensä, oikaisee tuossa, mutta kyllä tuo kyseessä on kilpailutilanteesta johtuva oikaisu, joten tuskin häntä rangaistaan Stop and Go-rangaistuksella siitä, että kuin muutama 10 000 ja kun sanotaan vain muutama 10 000, se tarkoittaa sitä, että täällähän yleensä on 100 000, että he lähtee. Täällä sitten menee Hans-Joachim Stuck, kuinka pitkälle? Oi, oi, pääsi alta pois, olipas tiukka paikka. Siinä Gavin nyt selvästi kuittasi tuon edellisen kierroksen hässäkän, eli siellähän Stuck pääsi Gavinia pukkaamaan.
takapäin hiukan niin, että Gavin jo ajautui ulos. Ja nyt on vielä yksi erä. Kun tämä erä on päättynyt, niin sitten hiukan väliaikaohjelmaa teille autourheilun eri luokista, kun täällä nyt sitten suomalaisväriä J.J. Lehto, ja eihän ainakaan tyytyväinen ole. Ei todella ole tyytyväinen. Ei todella ole tyytyväinen, nimittäin tuo aika hurja. Täytyy sanoa, että J.J.llä oli aika paljon pelissä tässä kilpailussa, nimittäin hän oli viimeinen niistä kuljettajista, jolla oli mahdollisuus vielä selviytyä tässä sarjassa toiseksi. J.J. asetti yhdessä vaiheessa tavoitteensa jopa mestaruuteen silloin, kun tuo vielä näytti Mugelloon kilpailun asti. Hänellä oli mahdollisuus mestaruuteen. Sen jälkeen Reuter alkoi Schneiderin kanssa repiä muihin sellaista kaulaa, että mitään mahdollisuuksia muille ei enää annettu. J.J. asetti sen jälkeen tavoitteensa kolmen parhaan joukkoon, ja siihen hänellä oli erittäin hyvät mahdollisuudet. Hän oli ennen tätä lähtöä viidentenä pisteessä, ja tavoitteena oli nousta jopa toiseksi ja näin varmistaa Opelille katien voitosta saadaan 20 pistettä. Mutta näin nyt vaan kävi. J.J. joutui ikävä kyllä keskeyttämään. Aivan selvästi voisi äkkiä kuvitella, että noista kuvista, äskeisistä kuvista päätellen, niin syy oli kyllä auton. Nimittäin siinä takasiivikessä on semmoisen potkun, että toivottavasti se pysyy kiinni seuraavassa lähdössä, jos se auto saadaan kuntoon. No siinä näkee kuitenkin, että J.J.llä oli motiivi korkealla lähdettäessä tähän kilpailuun. Ja kyllä se purkautuu sitten huippu-urheilijalta tavalla tai toisella. Ja tuossa nyt tuon purkauksen kohteena oli auto, joka ilmeisesti aiheutti jonkinnäköistä hän apumiehen paikalle. Ja kun katsotaan tilastoa, niin tähän kilpailuun, ja täällä tulee sitten Alexander Wurz kärsimään, Oliver Gavin kärsimään tämän stop and go-rangaistuksen varmasti siitä, että auttoi Hans-Joachim Stuckin ulos. Kyllä siitä tuo syy tähän stop and go-rangaistukseen löytyy. ITC:ssä ollaan erittäin tarkkoja siitä, miten täällä radalla käyttäydytään. Tässä on tiukka tilanne nyt Dannerin ja Schneiderin kohdalta. Osuu hiukan Schneider tuohon Dannerin Alfa Romeon takaosaan. Täällä Norbert Haug ja hänen vieressään Hans-Werner Aufrecht. Siinä miettivät, että miten löytyy se nyt sitten Schneiderille mahdollisuus ohitukseen. Mutta J.J. pääsee seuraavaan starttiin mukaan. ITC-sarjan historian viimeiseen starttiin, kun tässä Mersun päällikkö Haug tarkkailee ja keskustelee. Tässä tehdään selvästi nyt sitten taktista seurantaa Schneiderin tilanteesta. Koko ajan Schneider hakee ohituspaikkaa, ja nähtävästi nyt Haugikin tuli mukaan tuohon AMG-tallin neuvonpitoon, ja siellä harkitaan nyt sitten varmastikin tallikesku, kun Frankitti tekee jälleen tuon jarrutusmanöverin. Hieno jarrutus jälleen kerran. Siellä jotain osia irtoaa. Modena oli ja nyt osuvat Modena ja Frankitti toisiinsa, ja ei päässyt sitten loppujen lopuksi ohi. Aika kovia jarrutuksia Frankitti. Päivä on saatu pussiin. Sen jälkeen voidaan todeta, että uusi mestari ottaa valtikan hallintaa. Sehän on Manuel Reuter. Kun Bert Schneider näyttää, että nyt poika alta pois, kun ylhäältä putoaa. Ja tihukalla menee pitkää luisua Klaus Ludwig. Aika pitkää luisua Ludwig pyöräyttää. Saako keulan menosuuntaan? Ei näytetty meille saakka. Mutta saattaa olla, että näin kävi. Danner, Schneider käyvät omaa kamppailuaan. Ja siinä Schneider hiukan tuohtuukin, kun Danner suorastaan pyörii jaloissa ja peittelee aika kovaa. Tämä oli aika, jossa, tai oikeastaan tuossa aika on B-ryhmässä nopein. Yhdestoista, kun siellä osuu, nyt sitten mennään kyllä aivan. Kyllä, nyt toi tilanne oli se, että Fischi kella tönäsi Schneideria takaa, ja Schneiderin auto osui sitten puolestaan Dannerin autoon. Tässä jos missä kyllä nyt tuomariston pitäisi olla tarkkana, jos lähdetään tälle stop and go-rangaistuslinjalle, niin kyllä tuossa Fischi kella teki sellaisen tönäyksen, että Schneiderin auto varmasti vioittui ilmanohjaimien osalta, ainakin tuolta edestäpäin. Tuon töytäys oli sen verran kovan näköinen. Danner Schneider näki näistä työtä tuolla keulilla pitääkseen nyt nuoren Scottin takanaan. Ja tässä tulee tilanne, jossa siinä Schneider muuten päästää Frankitin ohi. Kyllä hän päästi ihan selvästi. Tilanne oli hänen mielestään ilmeisesti sellainen, että hän totesi, että nyt on parempi laskea nopeampi nuori nälkäinen kaveri ohi, koska se Frankitillä selvästi on meno päällä. Ja jos tässä jonkun puolesta pitäisi lyödä vetoa, niin kyllä minä Frankitin puolesta roponi panisin likomaan, sillä kyllä näyttää siltä, että on ajan kysymys, milloin Christian Danner joutuu antamaan periksi
Katsokaa kaarteen sisältä. Ei ole tällä kertaa apua, ei ole voittajaksi. Ja nyt se tapahtuu, nyt se tapahtuu. Ai ai, se tapahtuu. Saako Snyderi, pääseekö Snyder tuolta välistä? Siinä oli, tekisi mieli sanoa väkisin ohittamisen makua. Ja Mersun leirissä riemuita ja Alfa reilissä tietenkin taas päinvastoin. Nyt Snyder tulee täältä reunasta. Onko niin, että Snyderkin pääsee tuossa Dannerin ohi? Frankitti pitelee Danneria takanaan. Ei onnistu. Olipas se tiukka paikka. Frankitti, Danner, Snyder on tässä vaiheessa kamppailu. Ja kyllä minä sanoisin, että tuo ohitustilanne oli sellainen, että Frankitti ansaitsi tuon ykköspaikkansa. Hän kyllä selvästi meni tuonne väliin ja Danner yritti väkisin puristaa raon kiinni, mutta hän teki sen liian myöhään. Ei pysty kipuamaan toiseksi, kun Frankitti ajaa voittajana maaliin. Se on tässä näin, se on tyylikäs tulo. Siinä nuori skotti otti ansaitun voiton, hän taisteli sen itselleen. Danner toinen, Snyder kolmas ja ikävä kyllä on sanottava, että J.J. Lehto ei siis maaliin saakka tässä erässä päässyt. Me otamme tämän erän maaliin, sen jälkeen pidämme pienen tauon ja sitten katsomme nauhalta hiukan kauden tapahtumia, kun täällä jos se rangaistus määrätään, niin se määrätään niin myöhäisessä vaiheessa, että hän ei pysty kärsimään sitä. Katsotaan, tässä me näemme tuon. Kyllä minä tuon rangaistuksen annan, jos minä jollekin annan sen, niin Dannerille, joka selvästi painaa rinnalla olevaa autoa jo kiinni tuota aukkoa. Kyllä aika mielenkiintoinen tilanne kyllä tuossa nimittäin. Kyllä tilanne oli, kyllä tietysti Frankitti käytti nyt autoa hyväkseen siinä, että voidaan töniä toista, mutta tuo tilanne ei kuitenkaan ollut niin paha, että kumpikaan olisi ajautunut ulos. Aufrecht on erittäin tyytyväinen, kun tässä kohta Alfan porukka näyttää, että täällä Alfan porukka saa varmasti jonkun tiedon juuri nyt, koska 1-2 tämä yllätys täältä nousee. Toivottavasti tuo tieto ei nyt ole se, että Mersulle annetaan 10 sekunnin rangaistus, mutta me näemme sen hetken kuluttua. Tässä vaiheessa on sopiva hetki vetää hetken henkeä ja tarjota isälle lisää kahvia kuppiin. Palaamme kuvioihin aivan näillä hetkillä. Katsokaa, tässä on virallinen tulosluettelo. Frankitti voitti, Danner toinen, Snyder kolmas, Pisikella neljäs, Modena viides, Larini kuudes, Magnussen seitsemäs, Mailender kahdeksas, Altsen yhdeksäs ja Nannini 10. Ja nyt pieni tauko. On tapahtumassa näillä hetkillä. Kyseessä on siis kauden viimeinen startti Japanista Suzukan radalta. Ja nyt seuraamme, onko J.J. Lehdon auto tuolla letkan hännillä. Kyllä se on siellä. Kyllä, J.J. on mukana kuvissa tuossa vasemmassa reunassa toiseksi viimeisenä. Se on hyvä asia, että hän on mukana, mutta se on huono asia, että hän on toiseksi viimeinen. Tässä lähtöjärjestys edellisen erän mukaan. Dario Franchitti, Christian Danner ensimmäisessä rivissä. Valitamme huonoa kuvaa. Bert Snyder, Giancarlo Fisichella toisessa rivissä. Kuva tulee Japanista ja tuo repii hiukan, mutta älkää säätäkö telkkaria, kyllä se tästä paranee. Stefano Modena, Nicola Larini kolmas rivi. Neljäs rivi, Jan Magnussen, Bert Mailender. Siinä kahdeksan ensimmäistä. Viides rivi, Uwe Altsen, Alessandro Nannini. Kuudes rivi. Kuva menee hiukan tummaksi, mutta toivottavasti saamme selville lähtöjärjestyksen. Kuudes rivi, Aguri Suzuki, Yannick Dalmas. Oli näkevinä, että Suzukin auto seisoi tuossa radan varrella äsken. Saa nähdä, onko mies mukana, japanilaiskuljettaja mukana. Seitsemäs rivi, Manuel Reuter, tuleva mestari, Jörg van Ommen. Kahdeksas rivi, Michal Bartels, Oliver Gavin. Siinä 16 ensimmäistä, 9. rivi, Alexander Grau, Hans-Joachim Stuck, ei ole Roosbergin tiimillä hyvä päivä, Stuck on paras Roosbergin tiimin kuljettajista, hän on se toinen, Naoki Hattori, Masanori Sekia rivissä 10, ei liio japanilaisten päivä, on selvä kun hypätään kylmiltään ITC-autoon, se on vaikea tehtävä, Eller Lohr, Klaus Ludwig, 11. rivi ja viimeinen rivi, J.J. Lehto, Gabriele Tarquini. Sieltä on J.J.llä kipuamista. Siinä on todella kipuamista. Aika vähän keskeyttäjiä oli tuossa ensimmäisessä erässä. Se on harvinaista. Aikamoisia kilpailutoiminnan johtoon ja korvasi sitten Walter Treeserin. Ja aika paljon uudistuksia hän on saanut aikaan tallissa. Mutta
Opelin tehtaanjohto oli sitä mieltä, että parempi vetäytyä, kun tässä on sitten viimeistä ITC-kilpailua ajava tämän vuoden mestari Manuel Reutter, joka siis nimetään tänään tämän sarjan historian viimeiseksi mestariksi. Ja paras Opel ensimmäisenä oli Uwe Altsen, hän oli 9. Eli Opelin kilpailusuoritus ei tänään ole ollut aivan sitä luokkaa, mitä ennakoitiin, epäiltiin. Hän toivottiin ainakin, että J.J. Lehto olisi pystynyt pitämään Opelin lippua korkealla taistellessaan sarjan toisesta tai kolmannesta sijasta, mutta se ei onnistunut. Nyt valmistaudutaan historian viimeiseen ITC-starttiin, ainakin tässä koostumuksessa se, mitä FIA vakioautosarjan valiokunta sitten aikanaan lopullisesti päättää, sen aika näyttää, mutta on selvää, että ITC tässä muodossa päättyy tähän starttiin. Viimeiset 30 minuuttia ITC:tä tarjolla Paalulla Dario Franchitti hopeanvärisellä Mersullaan. Lähtö tapahtuu, Schneider ampuu tuolta yllättäen takaa. Ampuuko Schneider aivan kärkeen saakka vai pystyykö? Pystyy, Schneider ampuu kärkeen. Se oli hieno startti, kerta kaikkiaan hieno startti Schneiderilta. Franchitti toisena. Kuten huomasitte ensimmäisessä erässähän, Schneider antoi suorastaan johtopaikan Franchittille eli tallitoverilleen. Ja Franchitti kiitti ja otti tuon kilpailun voiton. Ottaako Schneider nyt sitten, missä tulee JJ tuossa letkan viimeisenä? Ei ollut lähtö kovin hyvä, mutta okei, oliko viimeinen tai viimeistä edellinen tuossa lähtöpaikalla. Sillä nyt ei sitten suurta merkitystä ole. Pitkä matka on pisteille kipuaminen. 10 ensimmäistä saa pisteitä. Ja kyllä nyt näyttää siltä, että JJ:n pisteet jäävät aika vähiin tässä kilpailussa. Ikävä kyllä. Ei tullut suomalaisvoittoa tänä vuonna. Me uskoimme siihen ja me toivoimme ainakin sitä. Mutta jostain syystä JJ ei onnistunut täydellisesti. Kakkossijoja tuli, mutta ei voittoja. Niin, ja sitten noita kolmossijojakin löytyy 3-5 kertaa. Myös ja nyt on mies kivunut jo 3 pykälää ylöspäin, eli ei tässä periksi anneta. Se on aikaista puhua, että periksi annetaan. 3 sijaa noustu. Niin, hän lähti JJ viimeisenä tai varikolta Helsingin kilpailunkin ja nousi aivoon päälle ja auto toimii, niin mitä vain voi tapahtua ja täällä sitten tehdään näitä ratkaisuja. Tässä on tämä Schneiderin erinomainen lähtö. Hän saa tuon sisälinjan tuolta ja pyyhkäisee hyvinkin kiirityksessä ohi tallikaveristaan ja Dannerista näin. Samasta autosta nähdään peräkameran välityksellä tuo kuva. Franchitti tulee aivan tuohon perään kiinni tuossa jarrutuksessa näin. Ja näin Schneider pääsi siis tuossa lähdössä. Johto on Franchitti toinen ja Danner kolmas. Se oli aika hyvä lähtö, eikä voida sanoa, että se olisi minkäännäköistä vilpin makuakaan missään tapauksessa, vaan kyllä tuo lähtö onnistui aivan puhtaasti, eikä Schneider mennyt edes tuonne. Loppuvat tämän kauden jälkeen ja Piatta viettää lomaa tällä hetkellä, eli hänet on lomautettu. Poltu siellä pyöräilellään sitten ja siellä valuvat sitten jäädytysnesteet ulos autosta ja tuolla autolla ei lähdetä enää jatkamaan. Mailenderin matka on siinä, auto ruiskuttaa aika pahastikin tuolta edestä tuota nestettä ulos ja näyttää siltä, että Mailenderin niin takapyörä pyörii, kyllä hän yrittää vedättää, mutta on mahastaan kiinni auto. Tässä olisi voinut olla apua nelivedoista, pääsisi eteenpäin, mutta näin Mailender jää siihen. Ja kukas muu häntä auttaakaan kuin Uwe Altsen. Voittotilastoissa, mielenkiintoista todeta, kun tuossa Alfoista puhuttiin, niin kuitenkin voittotilastoissa Nannini johtaa. Hänellä on peräti 7 voittoa 20, nyt tässä vaiheessa 26 lähtöä. Kolmantena, neljäntenä on Giancarlo Fisichella ja viidentenä Christian Danner. Ja kuudentena Jan Magnussen. Siinä 6 kärjessä, kun JJ Lehto ei mahdu 12 parhaan joukkoon. Mercedes-Benzin tilanteesta on mainittava mielenkiintoisena seikkana se, että talli, kuten muutkin tallit Alfan ja Opelin ohella, niin olivat valmistautuneet ajattamaan ensi vuonna uutta automallia. Mercedes-Benzillä se on tuo kupea malli tästä C-luokan autosta. Nythän ajetaan tällä hetkellä Alfan ja Mersun kohdalla 4-ovisilla autoilla ja Opel ja sitten tuolla 2-ovisella vetäydyttiin. Mutta jos ITC jatkuu, tällä hetkellä näyttää siltä, että Mersu olisi ainoa tehdas, joka siihen tehtaana panostaisi. Ja nyt Franchitti ajautuu rajusti ulos, erittäin rajusti. Ja osuu sinne ja auto kaatuu. Siinä valokuvaaja, kun tuo oli, joka tuolla oli, sai lähteä juoksemaan
olipas siinä yllättävän tiukka paikka. Kyllä Frankitin ajolinjat olivat ja ajonopeus oli todella kova ennen tätäkin. Mutta harva kuljettaja päättää kautensa kyljelle ja nousee ylöspäin autosta pois. Eli näin Frankitti teki tällaisen pienen manöverin tähän loppuun. Tuossa täytyy olla jonkinlainen vika jarruissa, koska kyllä, hän todella pahasti katsotaan, ajautuu ulos. Katsotaan hidastuksesta, näkyykö tässä mitään syytä. Kyllä, auto vaan yksinkertaisesti ilmeisesti ponkasee sen verran ilmaa ja eikä ollut aikeitakaan jarruttaa ennen tuota. Eli jotain on, hän on saattanut painaa. Nyt kaatuu meillä myös tuo valokuvaaja tuolla, kun hän yrittää dyykata pois alta. Kyllä tässä nyt veikkaisin jarruvikaa kyllä aika vahvasti sen suuntaan. Sille eihän noin kovaa muuten olisi tullut sinne. No, hyvä, että mies säilyi ehjänä ja avaa kattoluukun sieltä ja kipuaa Mersusta ulos. Näin yksi Mersu tuhoutuu, yksi Mersu on vähemmän ITC-sarjaa, jos tällaista ITC-sarjaa tavalla tai toisella jatketaan. Nythän on tilanne se, että lopullista päätöstä siitä, mitä tällä kalustolla tehdään, ei ole tehty. Todellakin siis Mersu olisi todellakin lähdössä jatkamaan ITC-sarjaa, mikäli näin tulisi käymään. ...ostettu talli Saksassa. Ja on selvää, että sille turvataan kyllä jatko-ohjelma Opelin puolelta, kun täällä ajaa ulos. Modena ja Danner. No niin, täällä on sitten tallikaverukset. Tuo hidastuksena Modena numero 9 ja Danneri oli siinä toisella puolella tietä. Eli olipa siinä tilanne kärjen osalta. Danneri oli kuudentena tässä vaiheessa, kun tuo spinnaus tai törmäys tapahtui. Mutta kärjessä painaa edelleen Schneider, Magnussen on hyvin kolmantena. Ja tuossahan tuo tulee Schneider, Fisichella, Magnussen, Nannini, Larini, Danner, siinä kuusi kärjessä. Nyt olisi mukava nähdä, tuleeko siellä suomalaisvärejä tuohon letkaan. Ohjaaja kääntää hiukan liian aikaisin kameran pois. Aika hurjassa luisussa tulee Uwe Altsen tuolla Opelilla. Hän ajaa hiukan kuin jäärataa. Ei mahdu vielä 12 parhaan joukkoon J.J. Lehto, Modena Altsen, Dalmas, Reuter, Van Ommen, Gavi. Nyt Reuter, tuleva mestari, on jo yhden pisteen syrjässä kiinni. Olisi se mukava päässä. Onko, katsotaan, kun tilanne etenee. Siinä joka tapauksessa tuleva mestari. Tuossa, näyttäkääpäs ohjaaja hiukan meille lisää kuvaa. Kyllä, kyllä siellä J.J. kipua. Hän on 11. Näin sitä pitää. Tästä se lähtee. Vain pykälä ja pari sekuntia erottaa hänet Reuterista. Ja Reuterhan on tässä vaiheessa se, joka on yhdessä pisteessä kiinni, eli 10. sijassa. Odotellaan hiukan, kun sieltä J.J. kipua yhden pykälän, niin näin ollaan kympin sakissa ja kirjataan piste tilille viimeisessä osakilpailussa. Tämä on Hans-Joachim Stuck, tämä 44, saman värinen lähes tulkoon, kun J.J., joka näkyy tuolla kuvissa myös. Tuo J.J. nousu viittaa siihen, että auto toimii todella hyvin ja tuo vika, mikä tuossa ensimmäisessä erässä pakotti hänet keskeyttämään, oli todella pieni ja sen takia J.J. varmasti oli harmistunut. Se voi olla pienestä kiinni, kun nämä autot hyytyvät, kun siellä Van Ommen nyt sitten lipsahtaa sen verran leveäksi, että kaksi sijaa menee, että he lähtää. Ei tarvitse paljon ajaa. Näin säästettiin, jos rahtikustannuksissa vuokrat ovat kuitenkin halvempia paikallisilta talleilta. Katsokaa, J.J. lähestyy Reuteria, mustaa Opelia, J.J. lähestyy. Ja aivan liipasimessa on Reuter jo. Siinä kolme Opelia painaa peräkanaa. Tekisi hyvää kivuta tuosta tulevan mestarin ohi ja näyttää, että täältä pesee suomalaisväri. Ja nyt se ei tapahdu aivan vielä. Tuo ei ole kuin hetken kysymys, että edessä ajaa Nick Dalmas. Pyörähtikö siellä joku tuolla oikeassa reunassa, ei ehdi seurata, kun Dalmas, Reuter, J.J., kolme Opelia peräkanaa. Nyt oli sopiva hetki näyttää, että tämä on suomalaisen oikea hetki ohittaa tuo kaksikko. Kertaheitolla molemmat. J.J., tee se ennen kuin siirryt GT-sarjaan ajamaan McLarenin BMW-versiota. Ja katsotaan, tekeekö hän vaan mestari, ei vielä hallitseva, 10 kierrosta vielä ennen kuin hän on mestari. Ja nyt se tapahtuu, ei vieläkään. Kyllä Reuter pitää oman sijansa, hän ei halua luopua. Ja kyllä se ehkä hänelle olisi arvovaltakolaus tulevana mestarina päästää suomalainen tuosta ohi. Mutta minä olen pitänyt aina J.J.tä.
7 kierrosta matkaa maaliin ja katsokaa tätä tilannetta. Katsokaa tätä tilannetta. JJ Lehto on pyyhältänyt ohi. Hän on ohittanut Reuterin ja näin hän vetää tätä Alfan letkaa. Tämä on tyylikäs paikka. Sitä ei kuvaruutu näyttänyt tuota ohitusta, joten mekään emme voi tarjota teille hidastettuna sitä tai uusintana. Ellei se tuolta sitten Japanin ohjaaja sitä löydä, kaiva jostain kameran kätköistä. Mutta tällä hetkellä tilanne on iloinen asia. JJ teki sen, mitä me häneltä pyysimme, pienellä viiveellä. Mainoskatkon aikana hän ohitti edellä kulkevan Reuterin, mutta ei kuvissa vielä näkyvällä tavalla. Kuvat eivät ole sitä meille kertoneet. Ratkaisu tapahtui tuossa pääsuoran aikana kuitenkin, koska siellä Dalmas joutui korjaan. Dalmas aivan oikein. Kyllä, Dalmas, joo. Dalmas joutui vaikeuksiin tuossa pääsuoralla. Siinä kuittasi molemmat, sekä JJ että Reuter. Dalmasin ja siinä samassa syssyssä sitten Reuter joutui jättämään sitten JJ:lle aukon tuossa ja näin suomalainen pääsi jälleen nousemaan pisteisiin kiinni. JJ on 9. tässä vaiheessa, että voidaan puhua pisteistä, eli enää ei puhuta pisteestä. 10. sijasta saa 1 pisteen ja 9. 2. Hieno asia kuitata viimeisessä kilpailussa pisteitä tilille. Tilastomerkintöjä nekin. Vaikka ikävä kyllä on sanottava, että ai. Stukki on pahin kovilla. Stuk kyllä tekee nyt töitä Klaus Ludwigin kanssa tuossa oikein kunnolla. Eli Team Roosbergin toinen Opeli ajautuu aika pahasti ulos jostain syystä. Ludwig pystyy ohittamaan jotenkin ohjautuvuudeltaan. Nyt on kyllä Stukin autossa jotain vikaa. Ohjautuvuus on, auto heittelehtii ja aivan selvästi jää sitten Ludwigin vauhdista. Tuossa sitten Jannik Dalmaskin tulee jo melko hiljaa. Saiko hän siipeensä tuossa ohituksessa vai olinko näkevinen, että takapää vapissi tuossa noin. Täällä Stuk kiertelee aika kaukaa, ottaa auton kyllä ammattimiehen tavoin hallintaan, mutta ei pysty estämään Ludwigin ohitusta. Ja siellä taustalla näkyy sitten Team Roosbergin toimitusjohtaja Arno Jensen ja täällä Dario Franchitti, joka tuossa alkuvaiheessa ajoi tuolla pääsuoran päässä pahasti ulos ja näytti siltä, että tuossa oli jarruongelma ja tuossa annetaan raporttia Norbert Haugille, mitä siinä on. Ajotyyliä Formula Fordin aikoihin, että se kiinnitti huomiota ja he olivat kaikki oman aikansa ylivoimaisia Suomen mestareita, kun JJ oman aikansa Suomen mestari kiertää hiekkaa pitkin, mutta palaa takaisin radalle, oi. Siinä sydämen tykytystä. Liikaa yritystäkö oli kyseessä? Emme me nyt tuota sentään mahdottomia vaadit JJ:ltä. Tässä oli kyllä sellainen tiukka paikka, että sydän hyppäsi kurkkuun, ettei vaan jää tuo pisteet saamatta. Nannini on 4. ja tuossa Modenaan vertailuaikaa näytettiin. Me tässä tuo hidastuksena tulee. Kyllä, hän joutui korjaamaan auto. Olisi lähtenyt sivuluisuun, hän oli pakko oikaista. Ja sitten vasta pääsee käyttämään tuolta hiekan puolta. Kuinka monta autoa sieltä pyyhältää ohi? Ainakin musta Opeli eli Reuteri meni, että helähti ohi. Siinä taitaa mennä nuo suomalaispisteet sivusuun. Katsotaan. Dalmas on kuitenkin vielä JJ:n perässä. Dalmas, Ludwig ja Stuk. He ovat JJ:n perässä, joten kyllä tuossa mitä ilmeisemmin suomalaisvärit on 10. sijalla. Niin, tuo Jyrki Järvi ottamaan tässä loppupisteissä, tämän sarjan loppupisteissä toiseksi. Ja mitä todennäköisemmin. Ja siellä Stuk joutuu nyt sitten keskeyttämään. Töpseli irti, nyt on johto kiinni vielä sisälle. Huomaako Stuk? Kyllähän huomaa, että joku töpseli pitää irrottaa. Siellä hän avaa kiireemmän kaupalle, ettei vaan tuli olisi irti tuolla. Hän ilmeisesti on huomannut jotain käryä sieltä tulevan. Heti remonttihommia aloitetaan siinä. Katsotaan, saako hän peltiä auki vai tarvitaanko siihen avustajaa. Tai sitten hän tietää, missä tuo vika on ja hän aikoo eliminoida ja lähtee jatkamaan vielä. Mutta savua nousi äsken Ludwigin autosta hiukan. Tuolla näkyy, savuttaa aika pahasti. Olisiko jarruongelma? Ei, Stuk vaan katsoo, että kaikki on hyviä, sillä siisti. Tämä kausi loppui tähän. Hän siirtyy toiseen luokkaan ensi kaudeksi. Viimeiset metrit. Supertourinkaan luokkaan ja ehdottomasti viimeinen kierros. Niin, tämä on historian siipien havinaa. Seuraatte suoraan lähetystä Suzukasta, Japanista. ITC-sarjan viimeinen kierros on menossa ja sitä johtaa
sitä johtaa ja tämän kilpailun voittaa. Bert Schneider, sen uskaltaa jo tässä vaiheessa sanoa. No sanat. Ja Supertourin kaarista sen aika näyttää, kun tässä tulee viimeinen voittaja ITC-sarjan osakilpailussa. Bert Schneider, viime vuoden mestari, voittaa tämän osakilpailun ja kuittaa yhteensä hopeaa sarjassa yhteispisteissä näin epävirallisesti laskettuna. Schneider voittaa. Fisichella tulee toisena, Magnussen kolmantena. Hieno tyylikäs tulo tervehtimään tuonne alfa-porukkaa. Fisichella ottaa tässä siis toisen sijaan. Kun tuosta ryhmästä oli jo vaikea sanoa, missä järjestyksessä tullaan. Siinä 5, 6, 7, onko JJ 8? Oliko JJ 8 vai pääsikö livahtamaan joku auto tuossa ohitsemme? Joka tapauksessa JJ pääsi maaliin ja hän saalisti pisteitä. Täällä Schneider tuulettaa tyytyväisenä. Bert Schneider on tämän sarjan erikoismies nimenomaan, kuten myös Klaus Ludwig. Mielenkiintoista nähdä, löytyykö heille jatko-ohjelmaa, työpaikkaa. Schneider on ajanut myös Formula 1, mutta aika vaatimattomalla menestyksellä. Huomaattehan muuten, tuossa Mersun ohjauspyörän alla on nuo vaihdevivut, eli tässä käytetään semiautomaattivaihdejärjestelmää. Kättä ei tarvitse ohjauspyörästä irrottaa, vaan tuossa hän juuri vaihtoi pienemmälle vaihteelle painamalla nappulaa, kun Stukin auto on tuossa jäänyt. Tässä meillä on sitten 10 kärjessä. JJ 9 sija. Schneider, Fisichella, Magnussen, Modena. Siinä tuloslista. 9 ensimmäistä. Ja kyllä täällä lentelee nyt oikein osia. Kyllä se on lentelee autojakin. Tämä on jo niin tiukka ohitustilanne, että siinä ei vaan mitään voitu, kun Modena painaa ohi. Modena painaa ohi ja sille ei voi mitään. Siinä joutuu Nannini antautumaan. Siinä samassa jää Lariinikin. Ja tässähän tullaan maalilinjalle. Tuo on aika tiukka maalilinjalle tulo. Harvinaisen tiukka. Katsomot eivät ole täydet. Keli on kolea, mutta tarjolla on ollut hyvää, mielenkiintoista moottoriurheilua. Mersun liput kääritään arkistoon. Mersuhan jatkaa moottoriurheilussa luonnollisesti Formula 1:ssä McLaren tallin moottoritoimittajana. Kuorma-autosarjassa Mersu on antanut yksityistiimeille oikeuden käyttää heidän kalustoaan, kun Hans-Joachim Stuck lyö tuohon ja sanoo, että tuossa se vika oli, kaasua olisi pitänyt painaa kovempaa. No, totta, toinen puoli. Odottelemme, seuraamme vielä tuon kilpailun palkintojen jaon, sillä viimeiset maalikorokkeet on syytä käydä läpi. Ja tänään kello 18, jolle tulee mittaan 105 kilometriä. Haikeaa, että tällainen sarja, kun tässä meillä on loppupisteet. JJ Lehto ottaa viidennen sijaan, ikävä kyllä vain viidennen sijaan. Hyvä niinkin, 24 kuljettajasta. Reuter, Schneider, Nannini, Frankitti, Lehto, Fisichella, Ludwig, Altsenstuk. Siinä Magnussen vielä kymmenentenä. Siinä loppupisteet, historian viimeiset loppupisteet. Jollain lailla haikea tunnelma. Tunnelma on haikea. Olisi ollut mielenkiintoista todellakin jatkaa tämän sarjan parissa. Se oli vasta kehitysvaiheessa ja tämä mies varsinkin on yksi niistä pettyneistä, erittäin sympaattinen Mercedes-Benzin kilpailu. Tuollainen johtaja Norbert Hauki, joka on ehkä yksi ahkerimmista matkustajista, jopa paljon ahkerampi kuin kuljettajat. Nimittäin hän reissaa tämän ITC-sarjan lisäksi Formula 1 ja IndyCar-kilpailuissa. Ja sitten englannin kansallislaulu. Tämä oli siis tuo ensimmäinen palkinto, joko tämän päivän ensimmäisestä osakilpailusta, jossa Dario Franchitti otti voiston, Christian Danner toinen ja Bert Schneider kolmas. Oli muuten ensimmäinen kerta, kun englannin kansallislaulu soi tänä kautta. Niin, se on totta. Sen sijaan Formula 1-kilpailussa hiukan useammin. Tässä sitten.
sitten palkinnot Japanin osakilpailun ensimmäisestä startista, jos Snyder saa pysymään ne käsissä. Frankitti, Danner, Snyder ja sitten miehet vaihtoon. Miehet vaihtoon. Vai ruiskutetaanko tässä välissä nuo champagneat? Tässä on hiukan tällaista odottavaa ja haikeaa katsetta nähtävissä. Nämä ihmiset ovat tutustuneet toisen siinä Noppelin, Mersun ja Alfan henkilökuntaa, tallien henkilökuntaa, jotka ovat kiertäneet 13 osakilpailua ympäri maailman. Ja siinä valkopukuinen Opelin tiedottaja, Uwe Baldens hänen vieressään sitten Alfa Romeon tiedottaja. Ja siinä tehdään yhteistyötä kyllä tallienkin välillä ja Snyder odottelee siellä vuoroa valmiina. Kaksi miestä puuttuu pallilta. Snyder saa olla nyt sitten, saa kunnian olla viimeinen mies korkeammalla pallilla. Englannin kansallislaulu kuultiin ensimmäisen kerran ITC-sarjan osakilpailun voittajan kunniaksi tänä vuonna, mutta Suomen kansallislaulu jää tällä kertaa soimatta. JJ ei yltänyt voittoon, vaikka kauden aikana kaksi kakkossijaa tilille tulikin ja useita kolmansia sijoja. Mutta missä ovat muut, kysyy Snyder yksinään tuolla palkintokorokkeella. Kyseessä kauden viimeinen palkintojen jako. Keksivätkö pojat jotain kikkoja sinne vai mikä on syynä, että kestää näin kauan? Meillä on lähetysaikaa vielä jäljellä 7-8 minuuttia, joten ehkä me ehdimme tämän palkintojen jaon saada loppuun saakka. Jos ei, niin ruutulippu illalla sen teille näyttää. No niin, löytyyhän täältä miehet. Kuten huomaatte, oikealla puolella Magnussen on myös pitkästä aikaa palkintokorokkeella. Ja sitten Saksan kansallislaulu. Saksan kansallislaulu Snyderin kunniaksi. Snyder, Fisichella, Magnussen, siinä kolme viimeistä miestä ITC-sarjan palkintokorokkeelle. Ja sitten champagnean suihkuttelua odotetaan hiukan. Snyderille seuraava pytty, pokaali. Kyllä. Ja näin tuo alkaa sitten tuo ruiskuttelu. Ja tässä palkintopallilla äsken todennäköisesti kaksi ensi vuoden Formula 1 kuljettajaa. Magnussenhan on tehnyt jo sopimuksen Stewartin kanssa. Ja Fisichella, joka tuossa ottaa nyt tuota champagneaa viimeisen kerran tällä kaudella, todennäköisesti saa jonkinlaisen sopimuksen ensi vuodeksi. Hän ajoi 10 kilpailua tällä vuonna Minardin autolla. Ja siellä nyt sitten Magnussen kastelee, kyllä siinä on juhlan tuntu. Ja voin vain kuvitella, minkälainen juhla tänä iltana tuolla Suzukassa on. Ehkä Fisichellakaan ei ottanut viimeistä kertaa champagnea vielä tässä kuvassa. Mutta ei ottanut varmasti viimeistä kertaa champagnea, mutta tässä sarjassa ja tässä tänä vuonna. Jaa, todellakin hän ehkä ottaa tuota champagnea, ehkä myöhemmin olet oikeassa. Saattaa ilman mitta, vaikka ei tiedä näitä miehiä. Hyvät ystävät, ITC:n vakioautosarjan ystävät, me kiitämme teitä koko kauden puolesta seurasta. Toivotamme teille oikein hyvää syksyn jatkoa ja turvallista vuotta 1997. Näkemiin ja kuulemiin Suzukasta Japanista. ITC-kilpailut MTV3-kanavalla. Ohjelma.